Kello on sen verran lähellä kuuta, että voisin tässä vaiheessa... ajattelin puhua paperista ensimmäistä kertaa lukella elämässäni. Mutta kuitenkin noin siis Helsingin vapaa-ajattelijoiden, eli tämän järjestävän seuran puolesta toivottaisin teidät kaikki tervetulleeksi. Täällä on enemmän, mukavasti enemmän porukkaa kuin osasin toivoakkaan tai osattiin toivoa. Meillä on Helsingin vapaa-ajattelijoilla nyt ollut tänä vuonna tarkoitus järjestää muutamia tällaisia yleisötilaisuuksia. Meillä oli viimeksi Vultavassa puhumassa Sanal Idamaruku Intian rationalisteista. Siitä pitäisi video toivon mukaan nyt sitten lähiaikoina tulla YouTubeen. Ja nyt sitten tänä iltana on saatu tänne suorastaan kosmologian professori Kari Enqvist. Henkilökohtaisesti Kari Enqvististä täytyy sanoa, että Ilta-Sanomat pystyisi minua jouluna suosittelemaan jotain joulua ja Päivi Räsäseltä. Mä en tiedä, mikä viihteellinen ajatus siinä oli takana, niin mä sitten ajattelin olla sovinnollinen ja ehdotin Enqvistin kirjaa Uskomaton matka uskovien maailmaan, koska ajattelin, että Päivillekin on aiheellista vähän, tai siis varmaan niin kuin positiivisessa mielessä rakentavaa tutustua uskonnottoman ihmisen maailmankuvaa ja ajatteluun, joka meinaa ehkä jäädä näissä oppiriidoissa vähän meinaa vähän kärjistyä nämä tällaiset. Kari Enqvist on varmaan teille kaikille tuttua kirjoittanut tieteestä ja tieteen käytännöstä, tieteen historiasta ja myös muista niin sanotusti kilpailevista tai rinnakkaisista maailmankuvista ja maailmanselityksistä. Ja tänä iltana puhuu meille uskomuksista ja maailmankuvista. Tarkoitus olisi kuitenkin, että ei olisi mitään tällaista yksisuuntaista viestintää, vaan sikäli kun kysymystä tai ajatusta tulee, niin ilmeisesti saa heittää. Muutenkin kuin sitten esityksen lopussa 5 minuuttia. Siis ei kai tässä nyt sen kummempia. Kari Enqvist, olkaa hyvä. Kiitos, kiitos. Sä et nyt maininnut, että toiko se pukki sitten Päiville? Mulle ei kerro tästä. Päivikin on ollut ihan hiljaa. Joo, tervetuloa munkin puolestani, että tämä ei, vaikka nyt ollaan tämmöisessä yliopistoympäristössä, että tämä on nyt akateeminen tilaisuus, mistä osoituksena on se, että me ei odotettu akateemista varttia, vaan ajateltiin vapaasti ja aloitetaan heti tasalta. Ja tosiaan tämän juonen kulku ja koreografia tässä nyt voisi olla sitten semmoinen, että mä tässä vähän kertoilen tästä aivan niin kuin tietoisesti hyvin huonosti määritetystä otsikosta, toisin sanoen jaarittelen niitä näitä. Tämä ei nyt ole semmoinen niin kuin kirkkotilaisuus siinä mielessä, että kun kirkossa pappia ei saa keskeyttää ja semmoisella syventä... No meillä ei nyt ole virsiä tuossa esillä, mutta kysyä, jos on kysymyksiä, niin käsi ylös ja minä koitan sitten täältä jakaa puheenvuoroja niillä diktaattorivaltuuksilla, jotka minulle täällä on nyt suotu täksi pieneksi hetkeksi. Ja kun nyt puhe on tieteellisestä maailmankuvasta ja uskomuksista, niin mulla on sellainen kokemus, että usein näistä asioista keskusteltaessa keskustelu tahtoo mennä vähän ohi keskustelijoiden parissa sen takia, että on vähän epäselvää, että mitä näillä sanoilla ja määritelmillä oikeastaan tarkoitetaan. Että yksille ihmisille tieteellinen maailmankuva tarkoittaa jotain, toisille toista, ja jos mä niin kuin jotenkin tässä yritän selvitellä, että miten tämä käsitemaailma, ensin niin kuin selvitellä, että miten tämä käsitemaailma mun kielenkäytössäni on niin kuin jäsennelty. Siellä oli heti kysymys. Joo, eli toi on monesti ongelma, mitä yleensä tiedetään. No, jos maltat hetken, niin päästään siihen. Yksi esimerkki, kun mä keskustelen
tieteestä vaikkapa yhteiskuntatieteilijöiden kanssa, niin usein mä huomaan, että ollaan tilanteessa, jos me kiistellään asioista sen takia, että he tarkoittaa tieteellä jotain muuta kuin mitä minä tarkoitan. Et usein yhteiskuntatieteilijöille tiede tarkoittaa ikään kuin sitä koko pakettia, koko sitä yhteiskunnallista systeemiä, tieteen rahoitusta ja vallassa olevia poliittisia ideologioita ja niin edelleen. Ja kun taas sitten luonnontieteilijä tarkoittaa tieteellä hyvin paljon yksinkertaisempaa asiaa. Ja minusta on hyvä erotella se tälle pilkkoa, niin kuin luonnontieteilijät pilkkoa asioita osiinsa. Et ensin on möhkäle ainetta ja sitten pilkotaan se on atomeja ja sitten pilkotaan alkeishiukkasia. Hyvä pilkkoa myös näitä erilaisia määritelmiä ikään kuin pienemmiksi kokonaisuuksiksi. Ja se, mitä luonnontieteilijä tarkoittaa useimmiten sanalla tiede, on se menetelmä, jolla hankitaan luotettavaa tietoa. Me kutsutaan sitä luotettavaa tietoa sitten tieteelliseksi tiedoksi. Se, mikä se luotettava menetelmä nyt täsmälleen on, siitä sitten filosofit ovat kiistelleet joitakin satoja vuosia, ja se kiistely epäilemättä jatkuu, että mitään semmoista selkeää algoritmista määritelmää mulla ei ole, mutta että mä itse ajattelen nyt, ja se mitä on tiedettä, niin on tietysti reunalta vähän hämärää, mutta mä itse ajattelen, että sillä tarkoitetaan siis sitä tapaa, jolla tietoa etsitään. Et tiede itsessään on kuin Fiskarsin lapio. Et se on tässä mielessä arvoneutraali. Et kun kysytään, että johtaako tiede ateismiin, on ollut esimerkiksi semmoisissa keskusteluissa, niin minusta se on tämän määritelmän mukaan niin lähtökohtaisesti käsittämätön kysymys, että johtaako Fiskarsin lapio ateismiin. En tiedä, tuskinpa johtaa. Kysymys usein silloin halutaan kysyä, että onko tieteellinen tieto, onko se jossain suhteessa uskontoon tai ei. Se on toinen kysymys. Tiede itsessä on tämä tämmöinen vuosisatojen hioma menetelmä. Ja se menetelmä itsessään ei ole mikään tämmöinen transcendenttinen, että se olisi Siinain vuorella meille annettu. Filosofit on tietysti jälleen kerran keskustellut paljon siitä, että mitä on tiede ja tieteellinen tieto ja niin edelleen, mutta nyt näin pragmaatikon näkökulmasta, tiedemiehen näkökulmasta, se siis se menetelmä ei ole mitään muuta kuin arkijärjen jatke. Ei siinä ole sen kummosempaa. Se on se, että kun me mennään tuonne kadulle ja katsotaan, että ensimmäiset myrskyävät uploadit ja ollaan tuskin enkä päästy alkuun. Ja mennään tuonne ulos ja katsotaan vasemmalle, että tuleeko pussi, katsotaan oikealle, että tuleeko pussi, ei tule pussi ja mennään kadun yli. Se on niin kuin järjen käyttöä ja ikään kuin semmoista tutkimusta tämmöisessä arkisessa mielessä, mutta että se tiede itsessään niin kuin on silmukoitunut tästä järjen käytöstä yhä tarkemmaksi ja tarkemmaksi, että siinä mielessä sen sijaan, että tyydyttäisiin, että vilkaistaan, että onko pussi tulossa vai ei, niin pyydetään kaverit paikalle ja katsotaan yhdessä, että jos joku näkee huonosti, niin sitten on monta katsomassa ja että ollaan ihan varma, että tuleeko pussi, niin otetaan valokuvia ja lähetetään ultraääniimpulsseja ja kuulostellaan ja niin edelleen. Tehdään kaikella mahdollisella tavalla rationaalista havaintoa. Ja tiede on vaan sitä, että niitä tehdään niin tarkasti ja niin hyvin, kun se ihmisten suhteen ylipäätään on mahdollista. Tämä tämmöinen rationaalisuus on se yhteinen nimittäjä kaikille hyvin erilaisille tieteille, siis historia, sosiaalipsykologia, kaikki ja fysiikka, kaikki ne tutkii luontoa tällä samalla lailla arkijärjen hienoksi hiotulla jatkeella. Ja yksi semmoinen historia siis mennyt eteenpäin, että jos ajatellaan, että ensin kun tähtiä tutkittiin, niin katsottiin silleen, tähyttiin sinne taivaalle, ja sitten ajateltiin, että
voisikohan niin vähän paremmin saada tietoa, jos ottaisiin peukalon avuksi ja siitä vähän mittailisi, että missä kulmissa niitä tähtiä on. Ja sitten tuli Tycho Brahe, viimeinen suuri paljainsilmin tähtiä havainnoinut tähtitieteilijä, jolla oli käytössä semmoinen monimetrinen tähtäinsauva, semmoinen suora puukappale, jossa oli liuku, sitten oli asteikko ja sitten tämmöinen poikkipuu, joka liuku siinä sauvassa, ja sillä hän sitten mittaili taivaalle tähtien, erityisesti planeettojen paikkoja, erityisesti Mars-planeetan paikkoja, ja sen pienen apuneuvon, mutta silti vielä paljain silmin siis avulla hän sai sitten mitattua Marsin radan hyvin, hyvin tarkasti. Ja se Marsin rata osoittautui, se Marsin paikka siellä taivaalla osoittautui olevan noin tuommoisen puolen täyskuun verran pielessä laskettuna, jos lasketaan olettaen, että planeettaradat on pallon muotoisia. Ja tämä oli se havainto, jonka Kepler sitten vastoin omaa filosofista lähtökohtaansa jalosti ajatukseksi, että planeettaradat eivät ole jumalallisia ympyröitä, vaan ellipsejä. Ja tämä on tiedettä, joka ei ole mitään muuta kuin siis sitä, että Tycho Brahe, joka oli alustalaistensa niin vihaama, että kun hän Venin saarelta tuolta Juutinraumasta sitten jossain vaiheessa lähti, hänen alustalaisensa poltti hänen observatorionsa, koska hän oli julma ja ilkeä mies. Sen jälkeen luonnontieteilijät ovat olleet lempeitä ihmisiä. Mutta siis tämä... Kyllä. Niin, oliko siellä? Mutta eikö se ole nimenomaan tämä tieteellinen menetelmä, joka ei päästä läpi näitä uskomuksia? Eli uskomukset eivät yksinkertaisesti täytä niitä. Tai sanotaan, että niillä on sellaisia premissejä, jotka eivät mene läpi näitä tarkasteluja, jotka sitten kaiken lisäksi ajan myötä niin ovat tarkoittaneet, niin kuin se kerrottu. Sitten tämmöinen Brahe. Palataan tähänkin asiaan vielä, mutta siis periaatteessa kaikki tieteelliset väittämät on uskomuksia. Esimerkiksi ajatellaan väittämä, että tuossa menee bussi. Et tietysti sä et niin kuin millään absoluuttisella varmuudella voi tietää sitä, mutta jos kaikki 100 sun Facebook-kaveria ja kaikki muutkin siinä sanoo, että bussi siinä menee, niin me voidaan sanoa, että käytännön kannalta se on totuus. Se on niin kuin käytännöllinen totuus. Se uskomus on hyvin perusteltu, äärimmäisen hyvin perusteltu. Tämä niin? On syytä olettaa, että bussi menee. Niin, no se on yksi tapa sanoa se. Mutta, ja sitten kun kysytään, ja olisi tietysti kiva, että olisi jotain muita tapoja, koska tämä niin kuin tieteen tekeminen, tämä metodi, se on hirveän hankala ja kauheasti vaivaa täytyy nähdä, ja varsinkin nykyään täytyy rakentaa laitteita, kun halutaan nähdä oikein tarkasti, täytyy rakentaa laitteita, jotka maksaa miljardin. Että olisi kiva, jos olisi joku semmoinen muu tapa saada luotettavaa tietoa. Ja tämähän on niin kuin usein ollut sitten tämmöisessä uskonnollisessa kontekstissa se, että ajateltiin aikoinaan keskiajalla, että on jumalallinen ilmoitus, sisäinen ilmoitus on luotettava, kaikkein luotettavinta tietoa. Ja sitten jos tämä sisäinen ilmoitus on ristiriidassa tämän empiirisen tiedon kanssa, niin sitten tämän empiirisen tiedon täytyy väistyä. Ja se oli sitten filosofi Locke, John Locke, joka oivalsi sen, että viime kädessä järki kuitenkin sanelee sen, että onko tämä sisäinen ilmoitus, onko se Jumalasta vai saatanasta vai mistä päin se on kotosi. Et viime kädessä niin kuin, järki aina sanelee se. Ja se voisi olla niin, että on olemassa jumalallista ilmoitusta, joka on hyvin, hyvin tarkkaa. Mutta historia vaan osoittaa, että ei ole. Et jos teillä nyt joku jumalallisen ilmoituksen kautta osaa mulle kertoa sen 13 desimaalin myonin anomaalisessa magneettisessa momentissa, niin nyt on se hetki. Sinulla oli se tieto, myönnin anomaali magneettinen momentti. Teoriahan on se vaihtoehto, toinen mahdollisuus, ajattelu, teoreettinen ajattelu kokeelliselle ja laitteelle. Niin, tietysti siis sitten systematisoidaan näitä tuloksia matematiikan keinoin ja sillä teoreettisella ajattelulla, joka sitten niin kuin,
jos ja kun luonto on jollakin tavalla koherentti kokonaisuus, niin sitä kautta sitten voidaan ennustaa kaiken näköistä muutakin. Niin. Hän ilmeisesti tarkoitti sitä, että on teoria, ei todellisuus. Teoria on joku, mikä joku on laatinut, ja sitten todellisuus, mikä hän on kokenut. En tiedä, tämä on mun... Saattaa olla näin, mutta taas pragmaattiselle kannalta, että jos mennään tuonne bussipysäkille ja sitten mä seison siinä ajoradalla ja sanon, että mulla on nyt teoria tosta, että bussi tulee ja sitten jos se ajaa mun yli, niin oliko se todellisuus vai teoria, joka mut jyrää, sen tiedä. Mä en niin kuin halua nyt ollenkaan tässä ottaa kantaa mihinkään tämmöisiin semifilosofisiin, sen paremmin pseudofilosofisiin kysymyksiin, vaan tarkastella tätä ihan niin kuin pragmatiikan kannalta. Otetaan tuolta toinen vielä. Pragmaattiselta kannalta ajateltuna, niin eikö se kussin tuleminen riippu hyvin paljon siitä, kuka määrää sen kussin siihen tulemaan. Jos meillä on niin liikennelaitoksen johtaja, joka määrää, että nyt kussi tulee, niin sitten se tulee. Stalinista sanotaan, että hän oli maailman fiksuin aktuaali. Hän pystyi ennustamaan, silloin ihmiset kuolevat. No näin tietysti. Kyllä tarvitaan tämmöistä teoreettista ajattelua, jossa täydennetään sitä luonnontieteen. Totta kai, se on ihan selvää, että meillä on teoreettista... ...toimijoita myös. Kyllä se on ihan selvää. Teoria koskee aina todellisuutta. No niin, hyvä. No. Mutta oikeastaan en nyt... No sinulla oli vielä. Ensinnäkin olen Anne Metsälä. Ihan ihmisenä ja Suomen kansalaisena olen myöskin haastanut Suomen valtion ja pelkästään edustuksen julkisen hallinnon oikeuteen ja samalla kaikki eri tieteenalat. No niin, onnea yritykselle. Normaalilta vastaan kaikilla tavalla rikollisuudelle. Muutama väittämä. Eli filosofia on yhtä kuin ajattelu. Totuus on yhtä kuin faktatieto kustakin asiasta, johon jokaisella ihmisellä on oikeus ja jopa velvollisuus muodostaa oma mielipide. Mutta mielipiteet ei ole totuuksia eikä tietoja. Sitten vielä se, että tiede, mitä on, niin se on teorioiden ja käytäntöjen kohtaaminen elämässä. Tiedettä ei tehdä, niin kuin nykyisin tehdään valitettavasti, mukatieteitä hypoteesien ja teorioiden kautta luoden ikään kuin tietoa ad hoc määrityksi. Oletko sä itse tehnyt tiedettä? Olen koko ikäni. Minkälainen ihminen se on? Kuten sanoin, haastan kaikki eri tieteenalat. Lähtee teosofiasta, oikeustieteestä ja lääketieteestä ja päädytään sitten kaikki läpi käyden. Mutta mitä tiedät, että sä oot itse tehnyt? Kaikki. Oletko sä tehnyt hiukkasfysiikkaa? En ole tehnyt, koska minä haastan myöskin, että ihmisten kehittämä onko fysiikan lait evoluutioteorian ekosysteemin palvelulle, olen just tätä sodankäyntiä ja kaikkea normaalista vastaan, mutta palataan siihen myöhemmin. No, mutta se oikeastaan tämä intro oli johtamassa minua siihen, että kun tämä puhe on siis tieteellisistä tai maailmankuvista, niin sitten haluan sanoa, että mikä on se maailmankuva? Mitä tarkoitetaan maailmankuvalla, mitä tarkoitetaan tieteellisellä maailmankuvalla. Ja mun sitten tässä käsitteistössä tarkoittaa jotakin muuta, joka on enemmän kuin tieteellisen tiedon summa. Siis tieteellinen maailmankuva ei ole kaiken tieteellisen tiedon summa. Vaan se on jotakin enemmän. Et yksi esimerkki tieteelliseen maailmankuvakulmasta lausumasta voisi olla vaikkapa, että maailmankaikkeudessa on älyllistä elämää. Se ei ole mikään tieteellinen fakta, me ei tiedetä sitä, se on mahdollista, voi olla on, että on, voi olla, että ei, mutta se niin jäsentyy ja liittyy kuitenkin tieteelliseen tietoon ja meidän käsitykseen maailmasta jollakin tavoin, että sen perusteella, mitä me tiedetään, niin se on tyysti mahdotonta. Sen sijaan esimerkiksi se, että on olemassa joukko jumaluuksia, jotka koko ajan muuntelee planeettaratoja, niin se on jotakin, joka ei istu tämmöiseen tieteelliseen maailmankuvaan sen perusteella, mitä me tiedetään. Ja jos mä luen tästä ihan niin tästä mun kirjasta nyt viimeisimmästä pienen pätkän, mitä voi tieteellisestä maailmankuvasta muuta sanoa. Siis tieteellinen maailmankuva
ei tarkoita samaa kuin maailman katsomus. Et tieteellisestä maailmankuvasta ei ole johdettavista tieteellistä moraalioppia. Mutta tämä tieteen esimerkki, se että se on niinku ollut luotettavan tiedon hankkijana niin menestyksekäs, niin se kehottaa meitä edistämään tasa-arvoa, yhteiskunnalliseen asemaan tai sukupuoleen katsomatta. Ja tiede itsessään edellyttää sananvapautta ja sitä kautta toivoo meidän puolustavan demokratiaa. Se ei piittaa kansallisuudesta tai ihonväristä ja yllyttää sietämään erilaisuutta sekä nostamaan ihmissuvun yksittäisen kansakunnan edelle. Ja tieteelliseen maailmankuvaan sisältyy myös ymmärrys kaiken sattumanvaraisuudesta, että se tunnistaa luonnonvoimien myrskytuulille altistetun elämän tavattoman haurauden ja se opettaa meitä kunnioittamaan ja vaalimaan elämää kaikissa sen muodoissa, sillä ikään kuin tämä elämä on se kynttilä, joka sitten valaisee tätä kosmoksen pimeyttä. Että tässä niin kuin vaikka tieteellinen maailmankuva itsessään on vaan se suuri käsitys, semmoinen arvaus siitä, että minkälaisessa maailmassa me eletään. Se voi arvata, että esimerkiksi sellaisia kysymyksiä, että mitä on tietoisuus, onko kuoleman jälkeistä elämää ja niin edelleen. Mutta että samalla niin kuin se ehkä vaikkei siitä ole johdettavissa moraalisia sääntöjä, niin ehkä se sen esikuvansa kautta sitten niin kuin painottaa tämmöistä liberaalista, demokraattista käsitystä. Että jos haluaa jotakin moraaliaspektia siihen liittää, niin se olisi ehkä tämä. Mä sanoin, että nämä tieteellinen tieto, ne on uskomuksia nyt jossain mielessä, ne on perusteltuja uskomuksia ja kriittisen seulan läpikauneita uskomuksia. Sitten voi kysyä, että minkälaisia uskomuksia kaiken kaikkiaan on olemassa. Että me kaikki tietysti tiedämme, että on olemassa uskonnollisia uskomuksia. Milloin uskomus on uskonnollinen, sekin on taas sellainen kysymys, jossa on niin kuin harmaa alueensa. On niin kuin, joskus on helppo sanoa, että tämä nyt on varmasti uskonnollinen uskomus, että Jeesus nousi kolmantena päivänä kuolleista, on selkeästi uskonnollinen uskomus, mutta sitten voi olla paljon semmoisia uskomuksia, joita on paljon vaikeampi sitten määrittää, että onko ne uskonnollisia vai jotain muuta uskomuksia. Että on siis tieteellisiä uskomuksia, uskonnollisia uskomuksia ja sitten on tietysti tämmöisiä arkipäiväisiä uskomuksia. Et meillä on tämmöisiä, niin kuin mä käytän aina esimerkkinä tämmöistä uskomusta, että joka mulla on itselläni, että australialaisten viinien hintalaatusuhde on parempi kuin ranskalaisten. Tämä on niin kuin tämmöinen arkipäiväinen uskomus, ja mä en tiedä, se voi olla vääräkin sitten, että jos ranskalaiset viinin tuottajat oikein maksaa mulle tarpeeksi, niin voi olla, että mä muutan mieltä, niin se ei ole niin kuin vakaumuksellinen uskomus. Ja tässä mielessä, kun sitten varsinkin tämmöisessä uskonnollisessa uskonnollisuus ateistin välisessä debatissa usein sitten niin kuin uskonnolliset väittelijät sanoo helposti, että noita on, kaikilla ihmisillä on uskomuksia ja että jokaisilla on näitä tämmöisiä uskomuksia, niin se on tietysti totta, jokaisella meillä on uskomuksia, mutta että suurin osa niistä uskomuksista on tällaisia tässä mielessä arkipäiväisiä uskomuksia, ehkä usein virheellisiä uskomuksia, erityisesti ne, jotka liittyvät omaan älyyn ja kyvykkyyteen, mutta yhtä kaikki meillä on monenlaisia uskomuksia, eikä siinä ole niinkään mitään pahaa. Ja me voidaan nyt lähestyä näitä uskomuksia, joissa siis uskonnolliset uskomukset on oma erityinen luokkansa, niin ainakin silleen niin kuin kolmella tasolla, varmaan useammallakin, että me voidaan kysyä, että mitä niin kuin ihmisen päässä ihan siellä niin kuin fysiologisella tasolla tapahtuu. Mitä se on se uskomusten fysiologia, uskomusten biokemia. Sitten me voidaan kysyä niin kuin tämmöisellä psykologisella tasolla, että me ei mennä niin kuin aivojen sisään ja katsota atomeja, vaan me katsotaan niin kuin ihmistä, miten hän niin kuin toimii, ja se on sitä psykologista tasoa, että miten ihmiset niin kuin psykologisesti, miten nämä uskomukset niin kuin toimii heidän tässä psykologisessa todellisuudessaan. Ja kolmas on tietysti sitten yhteiskunnallinen aspekti,
joka liittyy nyt sitten ihan käytännössä ja konkreettisesti siihen, että miten vaikkapa uskonnolliset uskomukset, kun niiden haltijat muodostavat yhteisöjä, kuten vaikkapa evankelis-luterilaisia kirkkoja, että miten tämä yhteiskunnallisena toimijana tämä uskonnollisten uskomusten joukkio sitten niin kuin toimii. Nyt voidaan myös kysyä sitten tieteestä ihan samaa, että kun tiedettä kuitenkin tehdään instituutioiden piirissä, on yliopisto ja niin edelleen, voidaan kysyä, että no miten tämä instituutiona toimii. Tässä on tällaisia niin kuin erilaisia tasoja ja me voidaan niin kuin jokaista niistä tarkastella ikään kuin erillisenä, vaikka toki ne kaikki jollakin tavoin liittyy toisiinsa. Yksi esimerkki tämmöisestä, jonka moni teistä varmaan tietää, uskomuksista noin fysiologisina tiloina on Dawkinsin popularisoima ajatus meemeistä, että on olemassa tämmöisiä aivotiloja, jotka, tai sanotaan, että ihmisten aivot ovat rakenteensa vuoksi sellaisia, että tietynlaiset uskomukset asettautuu sinne helpommin kuin toiset. Ja tästä täytyy niin kuin ymmärtää ja ajatella näin, että mikä on niin kuin esimerkiksi muistijälki, jos me muistetaan jotain, tai jos meillä on joku uskomus, niin mitä se tarkoittaa? Että se tarkoittaa sitä ihan siis pragmaattisesti ja käytännössä, että meidän aivoissa jossakin siellä synapseissa on tapahtunut jotakin molekulaarisia muutoksia, jotka vaikuttavat siihen, että miten sähköiset signaalit kulkee meidän aivoissa. Joku synapsi, joka on siis se kohta, missä kaksi hermosäijettä kohtaa, että jos siihen tulee signaalin, se ampuu helpommin tai huonommin kuin keskimäärin. Ja tällä tavoin niin kuin me kaivetaan niitä muistoja, ajatuksia, mielipiteitä meidän aivoistamme. Ja nyt siis voi ajatella, että on olemassa sitten erityisiä molekulaarisia konfiguraatioita, jotka hyvin helposti niin kuin muodostuu meidän aivoihimme. Ja tämä ajatus on siinä, että uskonnolliset uskomukset voi olla tämänkaltaisia meemejä, jotka asettautuu aivoihin. Ja tämä nyt ei siis tarkoita ollenkaan sitä, että olisi olemassa joku yksittäinen molekyyli tai yksittäinen paikka, vaan kun me katsotaan, kun ihminen ajattelee jotakin, vaikkapa nyt hyvin määriteltyä neliötä tai mitä tahansa, niin sitten aivokuvantamisen kautta me tiedetään, että aivoissa aktivoituu monia alueita, mutta yhtä kaikki siellä jossakin kohtaa aina niin kuin ammutaan sähkökemiallisia impulsseja, niitä välitetään siellä niin, että me ikään kuin nähdään siinä aivojen kartassa se meemi, jos niin halutaan, semmoisena asiana, joka on levittäytynyt yli koko aivojen. Tässä niin kuin on se kiinnostava aspekti, että tätä Dawkinsin ideaahan on hirveästi kritisoitu, erityisesti uskonnollisten ihmisten toimesta, ja mun on sitä ehkä vähän vaikea ymmärtää sen vuoksi, että tämä on niin kuin arvoneutraali. Tämähän ei kerro ollenkaan mitään siitä, että onko Raamattu totta tai Jumala olemassa, vaan se on vain yksi mahdollinen hypoteesi sille, että miten ajatukset asettautuu meidän aivoihimme ja miten ne leviää sitten muualle. Ajatukset nyt jossain laajassa mielessä ei ole pelkästään aivojen ominaisuus, vaan myös kehon ominaisuus kokonaisuudessaan. Että siihen liittyy ajattelu, jos te ajattelette melkeinpä mitä tahansa, niin siihen liittyy aina tämmöistä tunnetta. Ja tässä mielessä järki ja tunne ei ole kaksi eri asiaa, vaan on ikään kuin samalla jatkumolla. Ja se, mitä me kutsutaan tunteeksi, on ehkä enemmän semmoista enemmän kehollista kuin järki, siihen liittyy hormonaalista eritystä ja niin edelleen. Mutta yhtä kaikki siis tätä ajatusta, joka nyt minusta tuntuu ihan järkevältä hypoteesilta, voi olla väärä, en tiedä, niin sitä vastustetaan kuitenkin sitten jotenkin
jotenkin tämmöisistä uskonnollisista syistä. Ja mä näen siinä vähän samanlaisen vastustuksen, joka on sitten darwinismia kohtaan, että kun darwinismi ikään kuin riisu ihmiseltä sen jumalallisen kehityshistorian ja sen ajatuksen, että ensin oli kulta-aika ja sitten oli lankeemus ja sitten lähdettiin paratiisista ja sitten elämä on ollut yhtä alamäkeä sen jälkeen, niin tässä tämmöisessä evoluutioajatuksessahan se on ollut ikään kuin ylämäkeä, että koko ajan on kavuttu sitä epätodellisuuden vuorta, niin kuin Dawkins sanoo. Ja tässä ikään kuin sitten tässä meemiajattelussa loukkaa ehkä uskonnollisia ihmisiä se, että siinä ikään kuin se heille pyhin, se uskonnollinen tunto, se niin kuin jäsennellään, se niin kuin dekonstruoidaan tämmöisten molekyylien ominaisuudeksi. Vaikka tietysti se voi olla ainoastaan hyvä Jumalan nerokas keino lisätä uskonnollisuutta tässä maailmassa. Mutta tämä on niin kuin yksi ajattelun sitten, joka siis tarkoittaa, että uskomukset on jotain, jota tapahtuu meidän aivoissa. Kaikki meidän muistikuvat on jotain, jota on meidän aivoissa. No se on niitä uskomuksia. Sitten voidaan kysyä, no mitä sitten tarkoitetaan asioilla, kuten uskonto tai uskonnollisuus. Ja tässä tätäkin mä haluaisin sitten niin kuin eritellä vähän sen sillä lailla, että on siis uskonnollisia instituutioita, jotka on kirkko, joka on nyt tämmöinen niin kuin seura, johon on kokoontunut samanmielisiä ihmisiä. Ja uskonnollisuus on niin kuin tämmöisten uskonnollisten ihmisten arkielämän käytäntöä. Uskonnollisuuteen liittyy erilaisia rituaaleja, että rukoillaan joskus ja käydään kirkossa ja ehkä luetaan pyhiä kirjoituksia ja niin edelleen, niin että se on jotain toimintaa, joka läpäisee sen arkielämän. Ja uskonto sitten tässä katsannossa, se on siis ikään kuin se jäykkä rakennelma, joka siellä on taustalla, ne pyhät kirjat ja niiden tueksi sitten sepitetty tämmöinen ikään kuin filosofinen rakennelma siitä, että kun pyhät kirjat on usein monimielisiä, niin sitten on tämmöinen selitysoppi, joka on rakennettu siihen ympärille, ja sitä on paljolti sitten teologia. Ihan noin konkreettisesti. Uskonnollisuus, se arkipäivän uskonelämä taas on sellaista, jota tutkii sitten ehkä uskontotiede. Uskontotiede ei ota kantaa ollenkaan siihen, että onko jumalia tai muuta olemassa, vaan ainoastaan niin kuin pyrkii tutkimaan sitä, että nyt on ihmisiä, jotka toimii tietyllä tavalla, ja sitten voidaan kysyä mitä he oikeastaan tekevät. No, ja se vastin pari ei siis ole missään mielessä tiede ja uskonto, että tiede oli se menetelmä, uskonto on se rakennelma, vaan voidaan kysyä että onko joku ristiriita tieteellisten uskomusten ja uskonnollisten uskomusten välillä. Ja tämä on tietysti sitten keskustelu, jota on käyty hirveän pitkään. No, mä haluan sanoa tästä mun kirjastani Uskomaton matka uskovien maailmaan, että siis se ei ole mikään selvitys uskonnoista, se ei ole mikään tieteellinen tutkielma, vaan se on niin kuin ennemmin yritys ymmärtää, että mitä mä itse ajattelen. Et kun mä itse olen niin kuin uskonnoton, ja mun täytyy ehkä tämäkin vielä kertoa, että mitä se nyt tarkoittaa, se mitä mä tässä kirjassa yritän niin kuin tutustumalla siihen uskonnolliseen arkielämään, en uskontoon kokonaisuutena, en pyhiin kirjoihin, vaan sitä mitä ihmiset tekee, niin mä pyrin niin kuin sitä kautta he peilaamaan siihen omaan maailmankuvaani. Mä en niin kuin ollut tässä laatimassa mitään matkaopasta tai tutkielmaa, jossa niin kuin lueteltaisiin kirkkojen jokainen aspekti ja jokainen uskontokunta.
vaan ikään kuin tällaisen vinjetin omaisesti pyrin niin kuin ymmärtämään, että miltä se uskonto minusta näyttäytyy. Ja mä kirjoitin näin, että monet uskonnolliset ihmiset ei tunnista tästä mun selvityksestä omaa uskontoa, ja se on ihan ok. Mutta sitten mä kirjoitin myös, että niiden, jotka sanovat, että etteivät hahmotelmani esitä heidän uskoaan, on syytä muistaa, että matkakohteet saavat värityksensä murheellisimmista piirteistään, likaisista slummeista, kerjäläisistä, varkaista, hotellihuoneista, joiden ikkunoista mainostetun merinäköalan sijasta vilkkuu tiiliseinän rajaama joutomaa, ynseistä myyjättäristä ja huijariravintoloista, joissa luottokortit kopioidaan ja myydään internetiin. Ne, jotka huudahtavat, tämä ei ole minun uskontoni, ovat oikeassa, jos heistä siltä tuntuu. Yhtä kaikki se, mitä olen kuvaillut, on jonkun uskontoa, ja sen minä näen silloin, kun katson uskontoon. Ja tosiseikka on, että tässä maailmassa samaan koriin asettautuneet omenat arvotetaan matoisimpien ja mädimpien mukaan, olipa niiden luku miten pieni tahansa. Mä luulen, että koska ehkä moni teistä on sellainen, jolla on tämmöinen vapaa-ajattelijatausta, ja tekin voitte ehkä silloin tehdä joskus itsellenne sen hyödyllisen kysymyksen, että mikä se on se uskonto ja uskonnollisuus, jonka te näette silloin, kun te katsotte sitä uskonnollisuutta kohti. Ja taas niin kuin usein näissä sitten keskusteluissa se ongelmaksi tulee se, että se uskonto ja uskonnollisuus, jonka te näette, on aivan toisenlainen kuin se, jonka sitten uskonnollinen ihminen näkee. Ja näin ei tietysti sitten synny muuta kuin kovaa inttämistä. Mutta että se on niin kuin hyvä koittaa tehdä tämmöiset premissit itselleen niin kuin jollain lailla selväksi, että mikä se on, mitä me tarkoitamme, kun me puhumme uskonnosta ja uskonnollisuudesta. Useimmiten mielikuva. Se on tietysti mielikuva. Koska ihmisellä on myös mielikuvitus, ei pelkästään totuuden etsintä ole mahdollista, vaan vapaa mielikuvitus on jokaisella synnynnäisenä. Niin, usein meillä siis on, tunnekokemuksia, jotka sitten värittää meidän käsityksiä siitä, että mitä uskonnolliset ihmiset tekevät tai mitä tiedemiehet tekevät ja niin edelleen. Ja se oikeastaan, mistä nyt haluaisin sitten puhua, on se, että mitä se oli se uskonnollisuus, jonka minä sitten löysin. Ensin joskus ajattelin nuorempana, tai vieläkin nuorempana, että uskonto tosiaan, että se on joku oppijärjestelmä. Että siinä on nyt raamattu ja sitten siellä on jotain lausumia ja sitten on pappeja, jotka niin kuin tulkitsee näitä lausumia ja on katekismus ja niin edelleen. Ja tämä on nyt se uskonto. Mutta et siis oikeasti sit kuitenkin se käytäntö on semmoista, että näillähän on hyvin vähän merkitystä ihmisillä, jotka niin kuin sanovat itseään uskonnollisiksi. Toki ne on siellä jotenkin taustalla, mutta ne ei niin kuin näy siinä uskonnollisessa arkipäivässä. Se on jotakin, mitä uskonnollisuus on jotain, mitä ihmiset niin kuin tekee, mikä on osa heidän elämäänsä. Ja sitten mä niin kuin ajattelen näin, että se uskonnollisuus on pohjimmiltaan tunneilmaisua. Se ilmaisee jotakin tunnetta, jota on hyvin vaikea niin kuin määritellä. Ja usein tietysti sitten, kun on joku tunne, niin sillä yritetään jälkeenpäin saada jotain rationaalisia selityksiä. Ja nämä rationaalisten selitysten katedraalit on sitten minun mielestäni niitä, johon sitten yritetään tämmöisen apologetiikan keinoin pureutua, että esitetään loogisia argumentteja, että miksi se tunne, joka minulla on, että miksi sen nyt täytyisi olla oikein, että miksi, että Jumala on olemassa koska. Ja se yleensä on näin, että jos on nyt jotain tämmöisiä suuria asioita ja sitten
niin kuin väitetään, että kolmella lauseella todistetaan, niin ne on ihan huuhaata, että eihän mitään monimutkaista niin kuin muutamalla lauseella ikinä selitetä. Et nämä rationaaliset selitykset sitten, ne on semmoinen pieni juonne, mutta ehkä sitten semmoinen hyvin äänekäs juonne tässä tunneilmaisun kylkiäisenä, että sieltä löytyy sitten näitä erilaisia amerikkalaisia saarnamiehiä, jotka täälläkin on käynyt tuota väittelemässä. William Craig Lane, jonka kanssa mäkin puhuin, ja josta nyt ei sitten yhtään mitään tullut. On puoli matkaa, on kaiken karvasta kreationistia. Heillä niin kuin tietysti monella varmaan on vilpitön yritys löytää jotakin semmoista rationaalista perustetta sille tunneilmaisulle, mutta se tuntuu hyvin vaikealta. Kysymys ei ole siitä, etteikö olisi yritetty, vaan siitä, että se ei vaan tunnu onnistuvan. Syy, minkä takia se ei onnistu ja miksi mä ajattelen, että se on tuhoon tuomittu, on se, että nämä uskonnolliset lauseet niin kuin ei ole samanlaisia lauseita kuin tieteen lauseet, vaikka niillä on samanlainen muoto. Ja nyt tämä kuulostaa niin hienolta, että tästä tarkistaa oikein, että missäpäin se filosofian laitos nyt taas olikaan täällä. Esimerkki ehkä valaisee tätä, että me puhuttiin planeetta Marsista. Ja nyt mä voin tehdä tämmöisen tieteellisen lauseen, että sanoa, että no planeetta Mars on olemassa. Ja sitten filosofi tulee mun luokse ja kysyy, että no mitä sä tarkoitat sillä? Määrittele Mars. Ja sitten mä sanon, no se on tällainen punainen täppi tuolla taivaalla ja oikeasti se on tällainen planeetta, sillä on tällainen ja tällainen koko ja se kiertää tuossa Maan ja Jupiterin välissä. Ja sitten mä sanon, että lähetetään Esko Valtaoja ja katsomaan, että löytyykö se sieltä. Ei ole haittaa, vaikka on vaan menolippu, mutta Esko sieltä raportoi, että löytyykö sieltä planeetta Mars. Ja jos Esko sanoo, että no ei täältä mitään löydy, niin sitten ei uskota sitä tietenkään, mutta lähetetään lisää väkeä, että en tiedä kuka olisi vapaaehtoinen, mutta katsomaan. Ja jos niin kuin hirveä määrä ihmisiä menee sinne ja ei vaan löydy, niin kai meidän on pakko sitten sanoa, että no ei planeetta Marsia, vaikka meillä on vähän semmoista viitettä, niin ei se nyt kuitenkaan ole olemassa. Että nämä tieteellisissä lauseissa sit on se, että ne on niin kuin periaatteessa osoitettaviksi vääräksi. No, nyt heti nopea alaviite tässä, että siis tietysti tässä on suuria filosofisia ongelmia, että tietysti mitään ei voi koskaan nyt sitten taas absoluuttisella varmuudella osoittaa olemattomaksi tai vääräksi, mutta että noin käytännön kannalta jossain tulee se piste, me luovutaan siitä jonkun asian etsimisestä ja sanotaan, että ei sitä nyt ole. Jos mä vielä tähän väliin siteeraan tai kerron Wittgensteinista, jolla oli erinomaisessa kirjasessaan, nyt siis tämä on myöhäistä Wittgensteinia, niin myöhäistä, että hän oli jo kuollut, kun tämä ilmestyi tämä kirja, nimeltä Varmuudesta. Hän esittää tällaisen esimerkin, että joku ihminen etsii jotain asiaa, vaikka avaimia, ja hän katsoo jostain laatikoista ja ei löydy siellä avainta. Vähän ajan kuluttua tulee taas katsomaan, avaa laatikon ja katsoo, jos se avain olisi tullut sinne jotenkin. Ja filosofisestihan tämä on mahdollista. Hän niin kuin voisi tehdä tätä loputtomiin, että voisihan se avain joskus ilmestyä jollakin meille tietämättömällä tavalla. Mutta Wittgenstein sanoi, että eihän me näin niin kuin sanottaisi, ei me nähtäisi, että tässä on tällainen joku tietoteoreettinen ongelma, vaan me sanottaisiin, että tämä ihminen ei ole oppinut etsimään avaimia. Ja että joskus, niin kuin Wittgenstein sanoi, että joskus tulee aina se piste, jolloin niin kuin täytyy lopettaa. Eräänlainen filosofi Lyndon B. Johnson
sanoisin hieman toisella tavoin, mutta se tavalla, joka ei sovellu tämmöisiin julkisiin tilaisuuksiin. Mutta kuitenkin siis joskus tulee hetki, jolloin täytyy päättää, että ei jos sitten planeetta Marsi. Tämä on se asia, joka sitten on kaiken tieteellisen tiedon ikään kuin se taustalla, se uhka. Sinulla olisi. Tässä Marsin tapauksessa niin meillä olisi useita eri toisista riippumattomia sanotaanko linjoja, mitä kautta voidaan todistaa, onko se olemassa vai ei. Eli ei pelkästään lähtetä näitä eskeisen ulkoavaruuteen, vaan voidaan myös tarkistella muiden tähtien tai planeettojen käyttäytymistä ja sen perusteella, koska me tiedetään, että voi nämä vetovoimani vaikuttaa. Sitä kautta epäsuoriksi havaita tai siis todeta, että siellä ei ole. Toki meillä on siis monia epäsuoria tapoja varmentaa, että planeetta Mars on olemassa. Ei siis se, että ihminen näkee jotain, ei filosofisessa mielessä ole mitenkään vakuuttavampaa kuin se, että käytetään jotakin laitetta. Tarkoitus oli siis sanoa se, että tieteessä yleensä niin käytetään nimenomaan näitä monia toisista riippumattomia tapoja varmistaa se tieto myös sen paikkansa pitävyyden. Totta kai näin se on, mutta et kuitenkin sitten viime kädessä jossain vaiheessa tulee, jos ei nyt sitten kysymys on siitä, että koska me luovutaan, että jos ei löydy. Ja tämä on nyt sitten ehkä vähän semmoista tiedeyhteisön sisäistä dynamiikkaa, joka määrää sen, että milloin sanotaan, että no ei tällaista objektia nyt ole olemassa. Tai kääntäen, että milloin sanotaan, että tällainen objekti on olemassa. Tässä hiljattainen esimerkki oli Higgsin bosonin olemassaolo, joka viime vuosi sitten suunnilleen varovaiset tutkijat sanoivat, että nyt on löydetty Higgsin kaltainen bosoni, ja sitten katsottiin vielä vähän tarkemmin, ja sitten voitiin sanoa tietyllä varmuudella, että no nyt on löydetty, kyllä se Higgsin kaltainen bosoni nyt itse asiassa on juuri se Higgsin bosoni, jota tässä on etsitty, mutta toki on mahdollisuus edelleen, että on erehdytty. Et siellä on tietty pieni todennäköisyys, että ei se olekaan. Mutta tämä on periaatteessa tärkeä asia. Niin. Mielestäni juuri kysyä tästä näin, että kun sanoit, että tässä tieteessä pyritään periaatteessa osoittamaan väittämät vääriksi. Mutta jossain vaiheessa sitten jo pystyy periaatteessa myös osoittamaan joku väite todeksi. Eli on minusta aika turhauttavaa näin maallikkona kiistellä siitä, että onko Mars olemassa vai ei. Kyllä se nyt on aivan selvästi olemassa. Se on todella, mikä nimen me annamme sille planeetalle. Joku tietysti keksii, että se onkin ensi viikolla nimeltään Venus. Ja niin edelleen. Ja sillä lailla mennään siihen Wittgensteinin, köhäisemmän Wittgensteinin kielipeliin, jossa niin kuin kaikki selvätkin asiat muutettiin epäselväksi. Onko tieteessä oikeasti niin kuin mahdollista joskus niin kuin tehdä päätelmä tai sopia, että tämä asia on just jättisesti näin, ja se, joka on eri mieltä, on väärässä. Niin, siis tietysti käytännössä, huomaan, että sä et ole tavannut filosofeja. Mutta siis käytännössä tietysti on juuri näin, kuin sä sanot. Mutta se, minkä takia mä tätä jaakaan, on oikeastaan se, että mä haluan tehdä sitä kontrastia siihen uskonnollisiin lauseihin. Ja siellä tämä kysymys on jotenkin periaatteellisesti tärkeä. Ja siis esimerkiksi se, että ajatellaan tällaista lausetta, että planeetta Mars kiertää aurinkoa likipitäen ellipsin muotoista rataa, niin se on mun mielestä se on niin kuin pragmaattisella tavalla täysin, se on totuus, pragmaattinen totuus. Ja sitten tietysti voi olla, että me ollaan niin kuin jonkun hallusinaation vallassa kaikki nyt ja edellisinä vuosisatoina, että oikeasti se rata onkin jonkun tämmöisen suorakaiteen muotoinen, mutta elämä on liian lyhyt tämmöisille ajatuksille, että käytännössä se on nyt näin, ja jos joku muuta väittää, niin vedetään sitten yhdessä lättyyn tai jotain muuta, mutta näin se tietysti on. Mutta tämä on hyvä pitää mielessä, mutta sitten kun me ajatellaan, meillä on lauseita, jotka ovat uskonnollisia lauseita, joilla on ihan sama muoto, ja esimerkiksi lause Jumala on olemassa. Se kuulostaa ihan samanlaiselta lauseelta kuin planeetta Mars on olemassa. Ja
Mutta sitten tota, jos niinku kysyt, niinku se filosofi, joka multa kysyy, että no määrittele Mars ja mitä sä sillä tarkoitat, jos se nyt niinku menee uskonnollisen ihmisen luo ja sanoo, että no määrittele Jumala, niin usein se ensimmäinen vastaus on, että no ei voi, että Jumalaa ei voi määritellä. Ja sitten voi kysyä, no mitä se olemassaolo nyt oikeasti tarkoittaa, että missä mielessä se on olemassa. Onko se olemassa jollakin eri tavalla kuin planeetta Mars. Ja kaikki uskonnolliset ihmiset on varmaan valmiita sanomaan, että totta kai, että Jumala ei ole mikään niin kuin objekti eikä olento, joka on jollakin hetkellä, jossakin paikassa tai edes sillä lailla, että olisi kaikkina hetkinä jokaisessa paikassa, vaan se on jotakin tämmöistä transcendenttista. Mutta mitä se silloin tarkoittaa, tämä lause Jumala on olemassa? Miten me voidaan ymmärtää se? Et sitten voi kysyä, no et okei, et kiva lause, mutta et mikä sitten osoittaisi, että Jumala ei ole olemassa? Minne se valtaojan esko pitäisi lähettää? Ja jos sellaista paikkaa ei ole olemassa, niin tämä lause on selvästikin jotakin, se ei ole niinku tieteellinen lause. Ja jos se ei ole tieteellinen lause, niin tietenkään sitten sitä ei koske ne säännöt ja sopimukset, joita me nyt sitten tieteellisille lauseille halutaan antaa. Niin. Kiitos edelleen Anne Metsälä. Puhuitte säännöistä ja tieteen lauseista. Tosiasia on se, terveellä järjellä ajateltuna, että oikeudenmukainen lainsäädäntö sitoo jokaista ihmistä ja muuta toimijaa, sisältää myös niin sanotun akateemisen tiedemaailman ja tiedelauseet. Ja joka rikkoo niitä, niin on valinnut rikollisen mielen ja päätyy ennemmin tai myöhemmin totaaliseen pahuuteen rikollisella mielellä, huomioiden, että osa ihmistä syntyy jo valmiiksi totaaliseen pahoina rikollisella mielellä. Ja toisaalta sitten taas, kun kysyitte, ihan lyhyt, niin tuosta oli tuo rajaveto siitä uskomuksesta ja uskomuksesta, niin toitte hyvän esimerkin sitä arkiuskomuksesta ja näin se on tosiasiassakin. Ja uskomuksellinen uskomus tulee silloin esille, kun siihen liittää jotakin jumalallista ajattelua, jumalausoppia tai muita kuvitelmia. Ja liian usein ihmiset unohtavat sen pahuutta edustavan pirun perkele saatanaan kieltäen sen muun muassa tieteiden nimissä metaforallisella kielenkäytöllä. No se vielä ihan lyhyesti, että sitten uskontohan on aina tosiasioihin perustuvaa. Ja täytyy erotella nimenomaan uskomukselliset uskonnot, jotka ovat aina perustuvat harhaoppeihin ja muihin olettamuksiin, ja sitten uskonnot, jotka perustuvat totuuksiin. Myöskin jumaluskäsitteessä ja käsitteessä. Sehän voidaan todistaa, että jumalat on olemassa ihmisten mielessä. Se on ainoa paikka, missä tiedetään, että se on totta. Ei pidä paikkaansa. Kyllä minä tiedän paljon enemmän. Ja haluan jakaa sen tietoni kyllä teille. Jumala on olemassa lauseena, siis se on tämmöinen kiinnostava lause. Että sitten voi kysyä, että no mitä se, jos se ei kerro mistään tämmöisestä samanlaisesta asiasta kuin lause planeetta Mars on olemassa, niin mistä se kertoo? Ja mä itse ajattelen, että se on niin kuin tämmöinen, niin kuin se on tunneilmaisu, jolla ei ole mitään selvää sisältöä. Se niin kuin ehkä ilmaisee semmoisen elämän asenteen ikään kuin, on ikään kuin lyhenne merkintä sille, että minä nyt toimin näin ja näin ja mä kuulun evankelis-luterilaiseen kirkkoon ja mä ajattelen etiikasta näin ja näin. Et se on ikään kuin tällainen lause, joka näyttää tämmöiseltä kokemuslauseelta, mutta tarkoittaa jotain ihan muuta. Se on hyvä esimerkki, että jossakin tämmöisessä itämaisissa uskonnossa, buddhalaisuudessa, jossain hindulaisuuden lajeissa, niin on tämmöinen pyhä mantra om. Ja kun sen niin kuin googlettaa tuolta Wikipediasta sun muualta, niin ei ole mitään selvää yhteisymmärrystä siitä, että mitä se tarkoittaa. Ja sillä on erilaisia selityksiä ja varmaan sitten kaikki ne, jotka sanoo om, niin ne tarkoittaa sillä jotain eri asiaa. Mutta se on kuin yhtä kaikki, se on niin kuin heille pyhä lause, se on merkityksellinen lause. Ja tämä Jumala on olemassa on niin kuin ikään kuin samanlainen lause. Se on tämmöinen om. Tunnekokemuksen niin kuin ilmaisu, jota on ehkä hyvin vaikea sitten niin kuin panna tämmöiselle rationaaliselle kielelle ja lausua sitä sanoin. Ja
Se, että onko tämä nyt sitten loogisesti perusteltua tai mitä se ylipäätään tarkoittaa, on siis mun kokemuksen mukaan suurelle osalle uskovaisista irrelevanttia. Ei he ole kiinnostunut siitä, mitä se nyt oikeasti tarkoittaa. Ei he ole kiinnostunut siitä, mitä jotkut puolimatkan tapaiset tyypit sitten haluaa niin kuin loogisin perustein rakentaa tästä lauseesta lähtien. Että heille se Jumala on olemassa, se on niin kuin osa sitä uskonnon kielioppia, sitä heidän elämänmuotoa, joka on sitten heille tärkeää. Itse asiassa kun tämän kirjani tiimoilta, siis se mikä mut yllätti, oli se, että siis tämä kysymys Jumala on olemassa, siis se ei tuntu, että se ei ole kovin tärkeä. Että siis Jumala on abstrakti, on vaikea määritellä, ei oikein tiedä mitä se on, että on sitten semmoisia niinku huudahduksia vaan, että Jumala on totuus tai Jumala on kaiken perusta ja niin, että mitä se nyt tarkoittaa, että minkä perusta, että millä lailla se on perustettu tai mitä se totuus on. Ja se, mikä niinku on oikeasti sitten tärkeää uskonnollisille suurelle osalle, on ei tällaiset niinku filosofissävytteiset pohdinnat ja lausumat, vaan sitten se arkielämä ja se Raamattu, joka on se konkreettinen uskon fetissi, se joka on olemassa konkreettisesti ja josta voi lukea asioita. Et uskonto on usein niin kuin semmoinen suomalainen evankelis-luterilainen uskonto, ei ole niinkään uskoa Jumalaan kuin uskoa Raamattuun. Ja sitten kysymys. Ja se suuri 64 000 euron kysymys on se, että no mitä se Raamattu sanoo. Ja niin kuin me nyt on nähty tässä vuosikymmeniä, niin siitä ihmiset on sitten niin kuin verisesti taistellut ja repinyt toisiaan palasiksi, että mitä se nyt itse asiassa sanoo, kun se sanoo niin monia asioita. Niin, olkaa tämä, mitä se kosmologi sanoo sanasta taivas, missä se on, mutta sekin esiintyy niin kuin Raamattu. No ei mulla aavistusta, mulla ei ole aavistustakaan mitä se tarkoittaa. En mä tiedä missä se on. En tiedä missä se nyt on tai mitä se tarkoittaa. Se, eikä varmaan kukaan muukaan tiedä. Eivät. No minulla on ehdotus. Se on oma tunto ja se on sama kuin om. Siihen on vaan suomen kielessä a lisätty. Ja sitten se on sama kuin itse. Ja se on myöskin minä. Sillä on eri nimityksiä jo suomen kielessä, mutta muista kielistä löytyy valtava määrä muita semmoisia kuin aamen. Ja sitten ammon, re, egyptiläisten jumala. Ja sitten aamu, eli aurinko. Ja se on tuolla balttilaisissa kielissä on nimenomaan aurinko, ja ruotsissa se on öre ja öra. Tämä on etymologiaa eri kielistä kerättyä, ja ne kaikki tarkoittaa samaa. Se on aamu, joka nousee, aurinko nousee ensimmäisenä idästä ja aina idästä, ja nyt se taas nousi tänäkin päivänä. No, se on siis tieteellinen vastaus tuohon. No, siihen voi sanoa sitten, että savolaisittain, että voi se olla näin, mutta voi se olla toisin niin. Nämähän on just tällaista käsiterunoutta, jotka sitten yksittäinen sana niin kuin liipasee liikkeelle just tämmöistä niin kuin käsiterunoutta, että just Jumala on armo ja niin edelleen. Et sulla on se. Minulla on tämmöinen käsitys, että tämä Jumala-käsite on sellainen pragmaattinen ja hyödyllinen käsite, että se oikeasti ihmisten maailmassa tekee eron mahdottomien ja mahdollisten asioiden välillä. Siis me tarkoitan niiden ihmisille mahdollisten ja mahdottomien välillä. Esimerkiksi nyt kun hallitus on pohtinut tätä sote-uudistusta, niin olen aivan varma, että siellä on joku päättänyt, että se on ihmisille mahdoton asia. Sen takia sitä on jatkettu ja jatkettu ja jatketaan jatkuvasti. Tämä oli leikkiä, mutta oikeasti Malthus kehotti joskus pohtimaan, että mikä on mahdollista ja mikä on mahdotonta.
Ja se on varmaan tieteen tehtävä, mutta tiede ei kykene sitä rajaa loppuun saakka määrittelemään, niin sitten vedetään, otetaan sellainen apuhypoteesi tai olettamus, että se on sitten joku isompi taho, joka määrittelee. Niin, siis tämä on tietysti näin sitten uskontotieteet jäsentelee juuri tätä, että miksi meillä on tämmöisiä näkymättömiä toimijoita, jotka on hyvin vahvoja ja niin edelleen. Että se on tietysti varmasti taas käytännön tasolla ihan totta. Mutta jos mä vielä nyt on puhuttu uskonnollisuudesta, niin nyt oikeastaan palataan päästä tähän asiaan. Eli mitä tarkoittaa sitten, että on uskonnoton? Mitä tarkoittaa uskonnottomuus? Ja tämäkin nyt on sitten, niin kuin kaikilla sanoilla, on se merkitys, jolle niille halutaan antaa. Ja tässä mun kielen käytössä nyt uskonnoton tarkoittaa semmoista, että jolla ei ole tunnekokemusta. Mä sanoin, että uskonnollisuus on tunnekokemusta, ja sitten uskonnoton on sellainen, joka ei jaa tätä tunnekokemusta. Että jos uskonnottomalle sanotaan, että niin kuin tällainen voimakkaan tunteen vallassa oleva uskonnollinen ihminen voi sanoa, että pääsiäisenä esimerkiksi huudahtaa, että Kristus on ylös noussut, niin sitten uskonnollinen sanotaan, että okei. Kiva. Se ei herätä sitä semmoista tunnetta. Ja tässä niin sit nämä erotukset vielä nyt kun määritellään sen verran, että ateisti ja uskonnoton eroaa nyt ehkä useammassakin suhteessa, nyt vähän riippuu taas määritelmistä, mutta voisi niin sanoa, että ateisti voi kyllä olla uskonnollinen. Esimerkkinä nyt oli tässä hiljattain oli Helsingin Sanomien Suvi Ahola, joka sanoi olevansa ateisti, hän tarkoittaneen sillä, että hän ei usko ehkä, että Jumala on olemassa, mitä se nyt sitten tarkoittaakaan. Ehkä ei usko, että Jumala on luonut maailman, mitä sekin nyt tarkoittaa. Mutta hän sanoi, että hän on uskonut, niin hän käy niin kuin laulamassa kirkossa. Ja hänelle se niin kuin uskonnollinen arkipäivä selvästi on merkityksellistä. Että maailmalta löytyy muitakin esimerkkejä sitä tämmöistä, että jotka niin kuin on ateisteja tässä sanan kapeassa mielessä, että kieltävät Jumalan olemassaolo, mutta heillä on kuitenkin tämmöistä uskonnollista tunne-elämää. Uskonnottoman ei tarvitse välttämättä olla ateisti. Et on paljon semmoisia, joita ei liikuta se, että onko Kristus ylösnoussut vai mitä on tapahtunut. Silti jos he niin kuin voi sanoa, että no mä arvelen, että jotain nyt kuitenkin on olemassa, että ehkä joku Jumala on olemassa. Et tässä niin kuin selvästi näkee sen, että nämä kaikki tällaiset traditionaaliset dikotomiat, ateisti, teisti, nämä tällaiset määrittelyt, jotka hyvin tarkkarajaisesti pyrkii määrittelemään, kategorisoimaan näitä uskonnollisia tuntemuksia ja muita tuntemuksia joidenkin nimilappujen alle, niin ne ei niin kuin tavoita sitä ihmiselämän sitä konkretiaa. Ja tämän niin kuin näkee jo siinä, kun kysyy uskonnollisilta ihmisiltä, että varsinkin jos on nyt vähän silleen koulutettuja ihmisiä, että mitä sä nyt tarkoitat tuolla uskonnollisuudella, niin ei he oikein osaa selittää sitä. Ei se ole mitään kovin, niin kuin Antti Nylén sanoi, että ei se tunnu miltään. Ja mä en nyt sitäkään tajua, että täytyy nyt joltain tuntua, mutta että ei osaa selittää, että ei ole niin kuin mitään semmoista vahvaa sitoutumista välttämättä uskonnollisella ihmisellä tämmöisiin lauseisiin, että on iankaikkinen elämä tai Jumala on olemassa tai että Kristus on ylösnoussut. Mä oon tavannut ihmisiä, jotka niin kuin on valmiita kiistämään kaikki nämä ja silti ne kutsuu itseään, että hänellä on uskonnollisia tunteita. Ja mä en tiedä, mun oma tutkimusalani on kosmologia, erityisesti se, mitä... uskonnollisia tunteita ja kuitenkin rationaalisesti sitten pystyvät ne sivuttamaan, mutta tunne voi nousta esille. Niin, siis kyllä voi. Siis meillä on kaikenlaisia tunteita, jotka ei ole niin kuin
nyt ehkä selitettävissä on rakastumista ja muuta kuulemma, sellaista esiintyy laajasti. Mutta että minun olin sanomassa, että kun minun tutkimusalani on kosmologia, erityisesti se, niin kuin, mitä tapahtui ensimmäisen sekunnin aikana, että sitten mitä sen jälkeen tapahtui, niin se mulla sitten niin kuin mielenkiinto tahtoo nopeasti lurpsahtaa siihen. Mutta että jos nyt kuitenkin yritetään vähän tässä, että sitten voidaan niin kuin kysyä, että tässä on selvästi tämmöinen suuri kirjo ja on niin kuin, usein niin kuin ajatellaan, että on yksi ainoa kysymys, joka on se on-off-kysymys, että onko Jumala olemassa vai eikö Jumala ole olemassa. Ja mä ajattelen näin, että tämä on ehkä se, joka erottaa ateistin ja uskonnottoman. Tietysti kaikki harmaan sävyt on tässä mitä luultavimmin olemassa, mutta että jos nyt haluaa jotain karkeata erottelua saada, että uskonnottomalle tämä kysymys Jumalan olemassaolosta ei ole niin kuin tärkeä. Se ei niin kuin määritä ihmistä. Niin kuin voisi ajatella, että olisi tämmöinen ihmisten kirja, että jokainen kirjoittaisi omasta itsestään semmoisen kirjan, että mitkä määrittää, mitkä asiat määrittää, minkälainen ihminen minä olen. Ja mä sitten aloittaisin jotain, että mä olen mies ja mä olen tiedemies ja niin edelleen. Ja siinä olisi tämmöisiä luetteloita niitä, että minkälainen mä olen. Ja mä luulen, että sitten se kysymys siitä, että niin kuin Jumalan olemassaolo tulisi siellä jossain sivulla 86 alanootissa, niin kuin ikään sivumennen sanoen, että Jumala ei ole olemassa. Vähän samaa tyyliä kuin oli tämän Russellin ja Whiteheadin kuuluisa yritys rakentaa matematiikka logiikasta ensyklopedia matematiikka, jossa niin kuin todella sitten sivulla 86, toisen osan sivulla 86 tuli ensimmäistä kertaa sitten se, jossa todistettiin lause 1 plus 1 on 2, ja siinä oli sitten se alaviite, että lause, joka joskus saattaa tulla hyödylliseksi. Et tässä mielessä niin kuin se Jumalan olemassaolo ei ole niin kuin se määräävä, jonkun uskonnottoman olemassaoloa määräävä tekijä. Siinä, missä ehkä se kuuluu tämmöisen itseään ateistiksi kutsuvan ihmisen identiteetti. Jos häneltä kysyy, että no, minkälainen ihminen sä olet, niin sitten voi sanoa, että no, minä en usko Jumalaa. Että se on siellä niin kuin listan kärkipäässä. Siellä on. Niin, mä olisin kysynyt sinulta, että onko sinulla sun mielestä oikeus niin kuin sanoa noin muista, esimerkiksi musta, että sä määrittelet itsesi uskonnottomaksi. Mä olen omasta mielestäni, mä olen niin uskonnoton ja ateisti. Toivota, siinä mitä sä äsken puhuit, että minä olen uskovainen ihminen, että sinulla on tämmöisiä tunteita. Niin. Todennäköisesti sä määrittelisit mut uskovaiseksi. Eli onko sulla niin kuin, onko sun yleismaailmallinen niin kuin oikeus jossain niin kuin määritellä, mitä mä olen, vai et se kuitenkin lähde niin kuin ihmisestä itsestään, että niin kuin mitä itse määrittelee. Et mä olen omasta mielestäni uskonnoton ja ateisti, vaan sun mielestä olisin uskovainen. Ja toinen sitten tuohon, että jos lähtee just siihen uskovaisuuteen, että aiemmin sun tuli tässä, että onko Jumala olemassa tai ei, että uskoko siihen. Niin se, mitä mä olen niin keskustellut tämmöisten niin kuin nykyaikaisten helsinkiläisten ihmisten kanssa, verrannut niin omia uskonnollisia kokemuksia niin niiden kanssa, niin oikeastaan niilläkin se ainoa, mikä määrittelee ne uskovaisiksi, on se, että ne haluaa uskoa. Se on omasta tahdosta kiinni, koska ne saa, että sieltä onko Jumala olemassa tai ei, niin se on olemassa, ne itse niin sanoo sen, se on olemassa siksi, että ne haluaa niin, koska ne haluaa uskoa, koska ne saa sitä voimaa ja turvallisuutta. Ja sitten mä vertaan omia kokemuksia niin, että mä saan sen saman voiman ja turvallisuuden tunteen ihmisistä ja maailmasta, en Jumalasta. Että mä en tarvi niinku Jumalan uskoa, vaikka mulla on täsmälleen samat tunteet kuin niillä. Niin sen takia se tuntuu musta niinku subjektiiviselta asialta, että oot mä uskonnoton tai ateisti. Että mun mielestä sulla ei ole niinku oikeutta sanoa mulle, että mä niinku en olisi uskonnoton. No siis tietenkään, enää mä en ole mikään ylituomari täällä ole, eikä mun määrittelyillä sinänsä ole mitään merkitystä, että tärkeintä on juuri se, että mitä itse tuntee. Tämä on se kuva, jonka mä olen itse niin kuin ikään kuin omassa päässäni muodostanut, ja mä olen ollut monta kertaa väärässä
ja voin olla tässäkin väärässä, että ei siinä niin kuin sinänsä mitään ole. Mutta että mä oikeastaan ajattelen, että se mitä sä nyt just tuossa sanoit, niin pikemminkin juuri tukee sitä, mitä mä yritän tässä niin kuin sönköttää. Eli se, että se on tavattoman niin kuin monimuotoinen, siis kysymys uskonnollisista tunteista, uskonnottomuudesta. On niin kuin hyvin monimuotoinen ja siinä on niin kuin monia ulottuvuuksia. Että ei ole olemassa niin kuin yhtä jatkumoa jossain tai tämmöistä kahta laatikkoa, että on teisti, ateisti, vaan että ihmisillä on erilaisia tuntemuksia ja he niin kuin jäsentää niitä tuntemuksia sitten eri tavalla. Että en missään nimessä halua nyt sitten sanoa, että sinä olet vääränlainen uskonnoton. Voit olla ihan sellainen kuin itse haluat, mutta tämä on niin kuin hyvä ajatella sitä juuri ja ei niin kuin nähdä sitä maailmaa sitten niin mustavalkoisena, niin kuin ehkä joskus pyrkii tekemään ihmiset mielellään niin kuin jaottelee asioita erilaisiin. Sulla oli siellä. Olisi parempi kuitenkin määritellä sitä, minkä suhteen on uskonnoton. Se auttaisi paljon näissä keskusteluissa, koska muuten nimenomaan niin pääsee tällaisia, että puhutaan ohi toisten. No, voi ajatella, että on uskonnoton evankelis-luterilaisen käytännön suhteen, että jos sanoo, että on uskonnoton Jumalan suhteen, sitten taas täytyisi niin kuin määritellä, että mitä sillä nyt tarkoitetaan. Mutta se on vaan siis ihan pragmaattisessa mielessä, että jos kävelee kirkkoon, niin elähdyttääkö papin saarna, elähdyttääkö se tilanne vai ei. Ja se musta on se, mikä niin kuin määrää sitten pikemminkin kuin jotkut täsmällisemmät määritelmät. Tämä mun ajattelu on hyvin tämmöistä hapuilua kyllä, että ei mulla... Pääsen asiaan, mä en tiedä, koskeeko tämä muita, mutta mua esimerkiksi joku hyvin tehty kaululeppo voi pelottaa. Vaikka mä rationaalisesti pystyn laittamaan sen sivuun, niin tietyissä tilanteissa se voi pelottaa. Niin. Jolloin se on todellinen teko, mikä pitää käyttää mentaalia. Siis ollaanpa me miten rationaalisia ihmisiä tahansa, niin kyllä meillä kaikilla on joku tunteet ja me tunnetaan mielihyvää ja mielipahaa ja jännitystä ja niin edelleen, että ei sitä pitää ajatella, että olisi olemassa joku rationaalinen yliminä, joka niin kuin, on tuolla jossain aivojen takaosassa ja sitten välillä tulee joku tämmöinen tunne ja tönäsee sen sieltä valtaistuimelta ja se kamppailee sieltä takaisin puikkoihin sitten jossain vaiheessa, että me ollaan niin kuin, se tunne on osa meitä. Sulla oli siellä. Mulla on semmoinen näkemys tästä asiasta, koska monet tekee lohtaa tämmöistä niin jumalasta, mutta sitten mulla on tieteellinen ajattelu semmoinen, että mä uskon tuolla tavalla ja käytännössäkin on, mutta se, että ihmisen evoluutus on semmoinen, että se on kehittynyt, että se ihminen on semmoinen tunnetila, että tämä on joku korkeampi kuin itse, että ei ole maailman napaa, vaikka raadella napaa sanoo, että se maailman korkeampi napaa ympärillä, mutta että tuo psyykkön rakenteen kehittyminen, tässä kannalta on tärkeää niin ihmisen tuntea se, että on jotakin suurempia voimia niin kuin itse. Ja siitä on Jumala varmaan muodostunut sitten. Se on helppo siitä ruveta rakentaa sellaista maailmaa. Se on uskomusmaailma sitten, mutta se niin tunne siitä, että on joku itsen suurempi voima. Sitä käytetään esimerkiksi monessa niin vivun parannuskeinona esimerkiksi. Tietysti tämä siis koko yhteiskunnan aspekti, se on tietysti ihan kokonaan toinen juttu. Mutta kuitenkin fakta on se, että ei kaikilla ihmisillä ole tämmöisiä tuntemuksia. Eikä kaikissa uskonnoissa edes ole semmoista, että buddhalaisuushan on hyvin esimerkki uskonnosta, joka on verraton sekulaari. Ja tässä suhteessa ei ole sitä pelastusta ja on joku epämääräinen sulautuminen johonkin sitten nirvanaan. Se on tietysti selvää, että ihmisillä on tämmöisiä tuntemuksia, niitä on sitten käytetty monilla tavoin historiassa. Tämä on niinku faktaa, mutta että minusta ehkä niinku kiinnostavampaa on kysyä, että miksi, jos näin on, niin miksi kaikilla ei kuitenkaan ole sitä? Mistä se johtuu? Jos sanoo, että Jumala ei ole olemassa, niin silloin on kyllä hirveän tärkeää määritellä se, että mikä se on se Jumala, jota ei ole olemassa. Että jos se onkaan se, että jos sanoo, että evankelis-luterilaisen kirkon Jumala, jota se olemassaoloa, niin sä haluat niin kuin todistaa vääräksi, niin silloin okei, silloin sä todistat sitä, että sellaista Jumalaa ei ole,
kuin minkä evankelis-luterilainen kirkko määrittelee. Mutta just sitten, kun tullaan tähän, että me kaikki on jonkinlainen tunne kuitenkin siitä, että kuulutaan johonkin itseämme suurempaan kokonaisuuteen, eikö niin? Ja silloin se voi myös sitten, ehkä ei kaikilla, mutta aika monella on. Ja myös sellaisilla, jotka sanovat itseään niin kuin uskonnottomiksi tai ateisteiksi, niin heillä on kuitenkin sellainen tunne, että ja buddhalaisuudessa mä en sanoisi, että se olisi näin, että se on nirvana ollut, tai että se olisi joku epämääräinen sulatuminen nirvana, eikä olisi pelastusta, vaan nirvana on eräänlainen pelastus, joka sitten voidaan nähdä hirveän lähelle tulla niin kuin kristinuskon taivasta nirvana, jos sitä katsotaan tarkemmin. Ja näin, että mikä se Jumala on, että voihan se Jumala olla vaan tämä maailmankaikkeus, sitä organismi, johon me kuulumme. Ja se ei välttämättä ole se semmoinen yksi taho, joka on niin kuin se ulkopuolinen luoja, vaan se voi olla, että me olemme osa sitä kokonaisuutta ja että se onkin jotain sisäsyntystä täältä se Jumala. Että Jumala, se, että sanotaan, että Jumala ei ole olemassa, niin mikä on se Jumala, joka ei ole olemassa? Koska Jumalan määrite on niin monitahoinen ja Jumala voi käsittää niin monella tapaa. Jumalalla ei ole määritelmää ollenkaan. Niin. Ja sen takia kysymys ei olekaan siitä, että osoitettaisiin vääräksi jotenkin. Jos me ei voida määritellä, niin ei me kai silloin voida osoittaa vääräksi. Ja tämä on juuri näin, niin kuin minusta sun puheenvuorossa on esimerkki juuri siitä, että sana Jumala niin kuin on avain, joka johdattaa sitten niin kuin johonkin tämmöiseen tunnekokemusta valottavaan asiaan. Jokainen ehkä tarkoittaa sillä eri asioita, mutta että et voihan olla näin, niin kuin sanot, mutta taas voisi olla toisin niin. Että ja toki kaikille ihmisille sallitaan omat tapansa ymmärtää ja omat jumalansa ja niin edelleen. Mutta sitten ehkä monien ihmisten mielestä se vääryys tässä asiassa on sitten se yhteiskunnallinen dimensio. Että jos me kaikki oltaisiin vaan niin kuin omissa komeroissamme ja meillä olisi erilaisia tuntemuksia Jumalasta, niin kellään ei ole siihen mitään pahaa sanottavaa, mutta että siinä vaiheessa, kun sitten sanotaan, että jos nyt et sitten ajattele Jumalasta samalla tavoin kuin minä, niin poltan sut roviolla, niin se sitten niin kuin luiskahtaa tähän toiselle puolelle, jota mä nyt olen ollenkaan vielä käsitellyt tässä. No, ole hyvä. Kiitos. Tosiasiahan, että jokainen saa uskoa mihin tahtoo niin kauan, kun ei ole vahingoksi itselleen tai muille ihmisille tai muille eläinkunnan, kasvikunnan tai elottoman materiaan kuuluville jäsenille. Ja silloin tulee nimenomaan, ja sen takia me ollaan maksettu veroja ja maksetaan, että meillä on todellinen julkinen hallinto kussakin itsenäisessä valtiossa ja se oikeudenmukainen lainsäädäntö, joka sitoo sitten jokaista ihmistä ja muuta toimia. Ja nyt niitä kysymyksiä saat lopulta. Eikö ole totta, että Raamattu on kirja? Eikö ole totta, että Raamatun ja muut maailman uskomuksellisten uskontojen kirjat on kirjoittanut ihmiset? Eikö ole totta, että ihmiset näitä kaikkia lukevat ja tulkitsevat? Ja liian moni, nimenomaan mafian veljes ja sisarverkostot meidän ajanlaskustamme lähtien, Jeesuksen ja isänsä ensimmäisen Herran perustaessa rikollisorganisaation, niin on nimenomaan luettu Raamattuja ja muita uskomuksellisia kirjoja nimenomaan pahuutta sieltä hakien ja tulkien ja jopa etsien oikeutusta totaaliselle pahuudelle pyrkien orjuuttamaan koko maailmankaikkeus Herran, joka on se tekojumala, eli kulloinenkin mafian ylin herra, joka määrää sitten muita ihmisiä, joka täällä tuotiin toisenkin ihmisen toimesta esille, että meitä vaan määrätään, joka muun muassa on tällä hetkellä niin sanotussa akateemisessa tiedemaailmassa ihan oikea ongelma huomioiden myyrien kautta tapahtunut historian kulkua käymättä tässä läpi, eli on nimenomaan tehdään sitä aivopesukasvatuskoulutusta anarkiaa, johon olette itsekin todennut nimenomaan Raamattu ja Evolut-kirkkoon. No jos mä saan tähän väliin sanoa, nyt, siis tietysti on näin, että minä uskon, että Raamattu on kirja, Raamattu on kirjoittanut ihmiset, ja näin uskoo suuri osa uskonnollisista ihmisistä myöskin. Ja, mutta että heidän niin kuin lähtökohta on se, että nämä ihmiset ovat olleet jotenkin jumalallisen voiman inspiroimia. No en tiedä, että se niin, no voi olla näin, mutta että ja tästä niin kuin se ongelma sitten syntyy oikeastaan, että jos me voitaisiin jotenkin kaikki vaan sopia, että faktat on näin, me voitaisiin lähteä kotiin ja se olisi siinä, mutta että se oikea ongelma on se, että ei sitten
sitä semmoista yhteistä ymmärrystä ja näkemystä tota, uskonnosta, sen roolista ja niin edelleen, sitä ei ole olemassa. Mutta se täytyy tehdä, koska kenelläkään ei ole uskomuksellisten uskontojen varjolla murhata, silpoa, varastaa keneltäkään ei, toiselta ole. Ihmiseltä, jota mafian veljensä sisäverkostot ovat tehneet sieltä meidän ajallasta, kun me lähtien. Siis tässäkin niin kuin ehkä vielä yksi aspekti, jonka voisi vielä tota, mainita, on se, että siis on tämä kysymys uskonnoton, uskonnollinen, ateisti ja niin edelleen. Mutta sitten niin kuin myös on erikseen on kysymys tästä yhteiskunnallisesta dimensiosta, joka on se, että jota voisi kysyä, että on niin kuin kirkkomyönteinen tai kirkon vastainen. Et siis useinhan varmaan ateistit, sikäli kun mä oon ymmärtänyt, esimerkiksi Suomessa on tyypillisesti kirkon vastaisia siinä mielessä, että ajatellaan, että kirkon yhteiskunnallista valtaa pitää rajoittaa. Et se niin kuin vastustaa kirkkoa instituutiona, vaikkei nyt sitten välttämättä kirkon oppeja, mutta että siis ateismi ja kirkon vastaisuus ei tietenkään ole sitten mikään yksinoikeus, että on ollut paljon semmoisia syvästi uskovia ihmisiä, jotka on ollut kirkon vastaisia. Esimerkkinä Martti Luther, joka oli hyvin kirkon vastainen. Että kirkko edustaa mafiaa. Niin, no en. Mutta sulla oli siellä takana oli kysymys. Kyllä mä haluaisin kysyä, että mitä mieltä olet siitä, miten edelleen maailmankuvasta toteutuu katsomusopetuksessa tänä päivänä. Mahtaisi tämmöinen yhteinen uskonnontieto sitä, että haittaa tai edistää. Niin, no mä tietysti tunnen hyvin huonosti sitä koulutilannetta, mutta että järkevältähän tietysti tuntuisi se, että niin kuin todella olisi kaikille sitten yhteinen tämmöinen uskontotieto, tai en tiedä miksi sitä nyt sitten kutsutaan, tämmöinen tuota, oppiaine, jossa opetetaan sitten paitsi uskomuksista, niin myös sitten myös maailmankuvista noin laajassa mielessä. Että toki semmoista ilman muuta kannatan, että en näe, että mitä hyötyä on kirkkohistoriasta nuorille ihmisille tai muistakaan teologian hienommista pointseista. Mutta se on nyt ehkä taas tätä yhteiskunnallista puolta, jossa mä olen hyvin heikoilla tyypillisesti, koska se yhteiskunta on kuulemma semmoista, joka on sen ensimmäisen sekunnin jälkeen sitten vasta muodostettu. Niin, sulla on. Minä haluaisin jatkaa tätä etymologiaa, eli maailman universaali kielitiedettä, mistä kielet ja sanat ovat kotoisin, ja otin nyt sitten tämän teismin seuraavaksi ja ateismin, ja se tulee kreikan sanasta Zeus eli Jumala ja suomen kielen sanasta taivas, ja se on myöskin persiassa, mutta se on daivas persiassa, ja sieltä se on tullut kreikkaan ja latinaan, ja se on siis Zeus kreikassa ja Deus latinassa, ja sitten se on englannissa Dei eli aurinko, päivä, ja Suomessa päivä ja päivö ja päivi. Ne on kaikki, mutta ne on joko miespuolisia, päivö. Päivö Oksala esimerkiksi, latinan kielen professori, joka nimesi kaikki lapsensakin Kalevalan pohjalta. Ja sitten täällä on se aurinko, ja se on se aamu, aamun jumala. Anteeksi, tämä on vaan valmista. Sitten lisään enää kaksi kieltä, ja ne on Kiina. Se on Dai, ja se tarkoittaa taivasta ja suurta, mutta ei ole mikään jumala. Se on luonnontieteellinen käsite, niin kuin Suomessakin taivas. Ei sitä tarvitse ottaa jumalana, mutta se on alkujaan ollut. Aurinko ja taivas. Ja sitten on Japani. Minä olen opettanut teknisessä korkeakoulussa. Olen opettanut teknisessä korkeakoulussa 7 vuotta japanin kieltä. Ja Kiina ja Korea. Selvä. No kiitos. Joo, no niin, kiitos tästä. Kyllä se varmaan riitti. Jos tässä ikään kuin nyt lopuksi vielä sanoisin muutaman asian sitten.
sitten tuota, ikään kuin sitä yhteiskunnallisista aspekteista, joita mä nyt tuossa kirjassani sitten sivusin myös hieman, ja siinä niin oli kaksi asiaa, jotka sitten musta tuntui sille jotenkin moraalisesti vääriltä tämmöisen niin organisoituneen uskonnon tai tuota instituutiouskonnollisuuden piirissä, ja jos lähdetään siitä, että uskonnollisuudessa on kysymys tämmöisestä tunneilmaisusta ja jokainen on vapaa esittämään sitä omaa tunneilmaisua, mutta sitten kysymys on siitä, että mikä on se moraalinen oikeus niin yrittää saada muuttaa toisten tunneilmaisua samanlaiseksi. Ja ne kaksi asiaa, jotka nyt on sitten meille sille kotoisesti tuttuja, on toisaalta lapsikaste ja toisaalta, jota ennen silloin kun minä olin nuori, sitä kutsuttiin pakanalähetykseksi, mutta ehkä sillä on nykyään joku hyväksyttävämpi nimitys. Ja siinä on niin sit kysymys lapsikasteesta, ja tämä on kiinnostavaa, mä oon tätä koettanut niin esittää, ja siinä on kiinnostavaa se, että se systematiikka, jolla se mun esitykseni on tämmöisissä uskonnollisissa piireissä sitten tulkittu väärin. Että mä en suinkaan halua sanoa sitä, että lapsia ei saisi kastaa, että mun kirjassa kirjoitin jotenkin siihen tapaan, että minun puolestani voi olla vaikka aamukaste ja iltakaste, eikä uskonnollista opetusta ei tarvitse kieltää, että mun puolesta Raamattua voidaan lukea aamukuudesta aina pikku kakkoseen, vaan keskeyttämättä muuten kuin virreveisuun ajaksi, että se on ok. En nyt pidä sitä kovin suotavana, mutta en nyt halua sitä kieltääkään. Mutta se, missä on niin se moraaliton aspekti, ja se ei ole niiden vanhempien moraalittomuutta, vaan sen instituution moraalittomuutta, on se, että siinä lapsikasteessa tehdään juridinen sitoumus, jolla lapsi liitetään kirkon jäseneksi, ilman että hänellä niin on itsellään mitään tietoa tai kuvaa siitä, että mitä siinä tapahtuu. Ja se, niin kuin, se vimma, jolla tätä niin vastustetaan sitten, että tässä tapahtuisi joku muutos, on varmasti osoitus siitä, että miten tärkeä yhteiskunnallinen toimitus siinä on, koska se lisää sen kirkon jäsenmäärää, ja kun ihmiset on niin kuin kirkkoon liitetty. Ja se on yllättävän suuri se alle 18-vuotiaiden lukumäärä evankelis-luterilaisessa kirkossa. Se on noin 900 000 ihmistä, jotka ovat siis 900 000 ihmistä, jotka niin kuin on liitetty sinne. Ja joiden painolla sitten, jotka niin kuin painavat ikään kuin sen kirkon esiintyessä yhteiskunnallisilla areenoilla yhtä paljon kuin ne 50-vuotiaat itse harkintansa tehneet jäsenetkin. Ilman lapsen omaa tahtoa. No ilman lapsen omaa tahtoa ja ehkä ennen kaikkea se, että sitä käytetään sitten tämmöisenä yhteiskunnallisena niin kuin lyömäaseena, että nyt täytyy tehdä nämä asiat, koska kirkkoon kuuluu niin paljon ihmisiä. Mutta että 4 miljoonaa kuuluu evankelis-luterilaiseen kirkkoon, ja niistä 1/4 liki on sitten vaan tämmöisiä lapsia. Sitten voi kysyä, että onko tämä nyt sitten oikein, ja musta se ei tunnu oikealta, ja mä ehdotin tämmöistä. Niin kuin ymmärrän tietysti, että ei tämä nyt äkkiä muutu, mutta että voisiko ajatella edes sellaista, että olisi joku lapsijäsenyys, että kirkko sitten liittäisi kasteessa lapset jäsenikseen, mutta jos olisi joku lapsijäsenyys, joka sitten raukeaisi 18 vuoden iässä. Se on vähän kuin tämmöinen niin kuin poliittisen puolueen nuorisojäsenyys, niin raukeaa siinä 50 vuoden iässä sitten automaattisesti. Mutta että niin kuin kerran eläissään jokaisen ihmisen pitäisi tehdä joku proaktiivinen valinta, että sitten voisi olla vaikka sitten jossain tervetuloa kirkkoon.fi-sivulla olisi sitten joku nappula, jota täytyisi käydä klikkaamassa, että sillä lailla se jatkuisi se lapsijäsenyys. Mutta että joku valinta täytyisi tehdä, ja tietysti ja minä ajattelin, että oli oikein tyytyväinen itseäni, että oli näin hieno
hienon keksinnön tehty, ja mä olin hämmästynyt, että se ei nyt herättänytkään suuria hurrahuutoja sitten kirkon piirissä. Ja sen tietysti ymmärtää, että siinä on se suuri vaara, että sitten ei viitsi mennä klikkaamaan sitä. Kun suurin osa ihmisiä niin kuuluu, näin mä uskon, että suurin osa ihmisiä kuuluu evankelis-luterilaiseen kirkkoon osalta niin laiskuuttaan. Mutta on baptistiseura. On sitten on tietysti muita suuntia, joissa on muita suuntia, joissa ei ole lapsikastetta. Kyllä näitä on muitakin, että se tämä nyt koskee evankelis-luterilaista kirkkoa. Että tämä tuntuu niin kuin moraalittomalta kirkon instituution, että jos tekee tälleen. Ja sitten oli hauska lukea näitä, kun näitä oli sitten kysyttykin tuolla nettipapilta ja muuta. Ja sitten siinä on, niin kuin esitetään näitä tämmöisiä argumentteja, että täytyyhän, niin kuin, että saahan nyt vanhemmat tehdä tälle, pitää lapselle opettaa kieltäkin ja vaatettaa ja niin edelleen, että lapsi liitetään kultapossukerhoon ja niin edelleen, ja että vanhemmat voi tehdä näin. Ja tietysti voi tehdä näin, mutta tämä kultapossukerho on oikein hyvä esimerkki, koska se kultapossukerho on semmoinen, joka on mun järjestöelämäni ehdoton huippu, koska mä etenin siellä suurmestariksi saakka, ja mulla oli semmoinen kultainen säästöpossu, ja mä olin niin kuin paraati säästäjien AAA-ryhmää, mutta sekin loppui sitten, kun ei niin kuin vuoteen tehnyt jotain, niin se loppui siihen, että ei tarvinnut edes mennä eroa kultapossukerhosta.fi-sivulle. Tämähän on hyvin ainutlaatuinen tämä tämmöinen lapsikaste on niin kuin teologinen toimitus, se liittyy siihen uskon elämään, ja niin kuin mä sanoin, sitä vettä saa valuuttaa vaikka kuinka, ja suntio voi hakea järvestä tynnyrillä lisää, mutta se, että siinä tehdään toisen ihmisen puolesta juridinen sitoumus, se tuntuu musta jotenkin väärältä. Ja niin, ole hyvä. Joo, ei kun anteeksi, jo vähän edetä, mutta ajatuksena se, että kun nyt sä puhut taas tästä luterilaisen kirkon ja tästä koko kirkkostruktuurista ja siitä, että miten se tavallaan niin kuin evankelis-luterilainen kirkko on yhteiskunnallinen instituutio, jossa me ollaan kaikki tavallaan tai toisella joudutaan sen vaikutuspiiriin ihan vain sen takia, että se on niin dominoivaa siinä yhteiskunnassa. Mutta sitten jos otetaan tämä Jumalan olemassaolo, joka on sitten taas mun mielestä ihan irrallinen siitä. Ja sitten kun tieteen, niin kun, esimerkiksi sinun kirjasi Olemisen porteilla, niin puhuu siitä just tämän koko meidän niin kun, olemassaolo ja tämän maailmankaikkeuden monimuotoisuudesta ja siitä hienojakoisuudesta ja siitä, kuinka niin vaan voidaan mennä syvemmälle ja syvemmälle. Ja se on niin kuin yhä vaan ällistyttävämpää, kuinka hienojakoista ja niin kuin kuitenkin järjestelmällistä tavallaan, vaikka siellä onkin näitä hyppyjä ja ihmeellisyyksiä ja näin epäloogisuuksia, mutta kuitenkin, että tämä on niin hienovarainen ja jotenkin niin järjettömän niin kuin, tai ihmismielelle käsittämätön koko tämä struktuuri. Niin mikä siellä taustalla sitten, niin kuin, onko tämä kaikki todellakin vaan sattumaa, että sekö on se sitten, tai eikö se valtaoja juuri esittää sitä, että ehkä ei olekaan sattumaa, mikä se voikin olla tämä Jumala. Tai ja mikä se Jumala on, mutta miksi tämmöinen sattumaa olisi tapahtunut? Mikä se on se, niin kuin tavallaan se logiikka siinä, että mä ymmärrän sen, että ei haluta uskoa siihen, että on olemassa joku ulkopuolinen voima, joka on vaan iskenut salaman ja sanonut, että nyt vedet väistykää ja maailma syntyy tästä näin. Mutta että tämä meidän olemassaolo, tämä koko syy ja kaikki tämä hienojakoisuus ja koko tämä monimuotoisuus, miten se voisi olla ihan pelkkää sattumaa, sitä mä kyllä. Ja se on se ehkä se mun uskonnollinen tuntuma. On se, ja sun kirja lukemalla mun uskonnollinen tuntu, niin vaan voimistuu. Että, niin kuin tavallaan musta tuntuu, että tiede ikään kuin vaan todistaa koko ajan sitä, että entä voi olla mitään muuta kuin Jumalan tekosia, koska kuka, miten muuten näin niin kuin monimuotoinen organismi voisi olla? No ensinnäkin kiitos tästä mainospuheesta, että älkää odottako elokuvaa, vaan ostakaa kirja. Mutta mä sanoisin näin, että se, että miltä meistä tuntuu,
niin on niin kuin historia on osoittanut usein, että se meidän tunne on hyvin vino, että meistä jokaisesta tuntuu, että maa on paikallaan ja aurinko kiertää maata. Siltä meistä tuntuu, jokaisesta meistä tuntuu. Ja mä lyön vetoa, että suurin osa teistä ei pystyisi niin kuin todistamaan sitä, että itse asiassa asia on päinvastoin. Se vaatii sen Tycho Brahen tähtäinsallan ja sitä teoriaa myöskin sitten ja havaintoja. Mutta että se niin kuin on yksi esimerkki, joka kertoo siitä, että olipa meidän tunne kuinka voimakas tahansa, se voi olla väärä. Ja tämä on niin kuin se tieteen lähtökohta just, että niin kuin, että vaikka mikä asia olisi ilmeinen, niin aina pitää miettiä, että no voisiko se olla jotenkin toisin. Ja tavallaan juuri me on opittu sitten, että ne mitkä näyttää hyvin ilmeiseltä, että aine on kovaa ja aine ei hajoa, ne onkin vääriä. Että aineella on rakennetta ja aine on epävakaata tietyissä oloissa ja niin edelleen. Ja se, että me nyt satutaan olemaan täällä sitten, niin en tiedä, kyllä voikaisi olla sattumaa, eihän sitä pysty, niinkö, olipa se meidän tunne kuinka voimakas tahansa, niin se ei ole mitään todistetta. Jos maailmankaikkeudessa on miljardeja ja satoja miljardeja, biljoonia planeettoja, niin ehkä sinne jonnekin sitten tulee tämmöisiä, jossa lähellä 8 sitten keskustellaan tämmöisistä asioista, että ilman, että siihen tarvii mitään erityistä johdatusta. Tämä on vaan huonoa säkää, että on käynyt näin. Että ei siinä, en tiedä. Mutta se on niin kuin se tunne. Siis tämä kuuluu siihen maailman kuvaan juuri, että jossa tämä on mahdollista, mitä sä sanot, on mahdollista. Että se voisi olla näin, mutta se voi olla toisin niin. Niin, sulla oli se. Tuo kommentoinnin tuo edelliseen, mutta kysyä sen verran, että tuossa tuntuu ihan selkeästi menevän nämä sattumanvaraisuus tai kaoottisuus ja sitten se epätodennäköisyys, jotka siis epätodennäköisyys, joka tulee siitä, että meillä on tietyt luonnonlait voimassa koko ajan, niin nämä kaksi tuota käsitettä menee hieman sekaisin ihan selkeästi mun mielestä. Ja jos mä tähän vielä saan sellaisen, unohdin sanoa, siis, joka liittyy tähän todennäköisyyteen, että jos jokainen meistä ajattelee omaa elämäämme, ja täällä on nyt jonkun verran ihmisiä, jotka on, jolla sitä elämää on jo nähty jonkun verran, että siinä on niin kuin monenlaista tapahtunut. Et jos te ajattelette sitä polkua, joka teidät on tuonut tänne, niin mä luulen, että suurimmalla osalla meistä, kun me tarkastellaan ikään kuin sitä viivaa, elämän viivaa, maailman viivaa, joka meidät on tänne tuonut, tuntuu, että se on täynnä kummallisia sattumuksia. Et siis jokainen, tässä mielessä jokaisen meidän elämä on ikään kuin ihmeet tapa, millä tavattiin puoliso tai sattui jotain onnellista tai sattui jotain ikävää. Ne on niin kuin täynnä tällaisia kummallisia tapahtumia ja on niin kuin helppo sitten uskoa, että voi kuvitella myös, että jokaista ihmistä, niin kuin, ei ainoastaan tätä maailmaa kokonaisuutena, vaan jokaista ihmistä niin kuin, ikään kuin ohjastellaan, että siellä on nyt joku jumaluus vetää naruista ja sanoo, että älä nyt hyvä ihminen sinne vasemmalle käynyt, kun pitää mennä tuonne oikealle, kun siellä se tuleva puoliso tulee vastaan. Mutta näinhän se ei tarvi olla. Tämä on vaan jokaisella. Meillä on oma kokemus ja se on sillä lailla vaan. Näin se vaan on. En malta kysymättä, kun mun hyvä ystävä kuulostava tuun tänne ja se oli kuullut, että nämä kosmologit on nähnyt kiikarilla, että jos täällä on toisia maailmankaikkeuksia jossakin, nyt on vilikkuudet. Tämä on ollut sinulla tämmöinen kokemus ja usko, että tämä on tämmöisiä rinnakkaistodellisuuksia, että mä no. Kysyn asiantuntijalle, mä en tiedä siitä mitään. Joo, no voit viedä tämän iloviestin, että ei ole nähty eikä ole vilkkunut. kiitos. Mä olen palaamassa vielä tähän, puhuin tuossa kaksikasteen asiasta, niin siinä viitattiin tähän, että kirkko toimii moraalittomasti, mutta mä nostasin esiin, että oikeastaan tässä nyt on ongelmana myöskin tämä valtion eli julkisen vallan suhtautuminen. Eli meillä on toisaalta ihmisoikeussopimuksia ja perustuslakia siitä, että valtiovalla pitäisi ja kuntien pitäisi kohdella yhdenvertaisesti ihmisiä ja eikä suosia jotakin. Ja nythän tästä seuraa sitten, niin kuin kirjassakin kyllä mainitsit, tämä verovelvollisuus ja sitten myöskin koulussa pakkouskonto.
Eli ei ole oikeus valita esimerkiksi elämänkatsomustietoja. Tästä mä olen Esa Ylikoski ja toimin myös tässä järjestävässä seurassa ja toin tuohon meidän lehtiä, että saatte lähteissä ottaa mukaan, kuka on kiinnostunut, mutta että nyt kun ollaan tässä salissa, niin myös tähän neutraalisuusperiaatteeseen kuuluu tietyllä tavalla ja tieto ja näihin tieteen ja uskonnon suhteeseen, niin yliopiston avajaiset, jotka pidetään siis tässä yliopiston juhlasalissa ja pitkä perinteen mukaan, niin siellä on näitä avajaisjumalanpalveluksia ollut viereisissä rakennuksissa ja yhdistyksen on muiden yhdenvertaisuusasioiden lisäksi kiinnittänyt tähänkin kriittistä huomiota ja monet vuodet todettu, että se ei ehkä ole tiedeyliopiston tehtävä järjestää ja organisoida omiin tilaisuuksiinsa jumalanpalvelusta. Mutta sitten me tavallaan vähän niin kuin pikkasen annettiin köyttä, eli vuosi sitten viime vuoden tammikuussa tehtiin semmoinen aloite, että jos te nyt olette niin mamiksia, siis Hilkka Niiniluodolle ja Thomas Wilhelmssonille, jos te nyt olette niin mamiksia, että ette voi luopua, vaikka lainsäädännöstä poistettiin 70-luvun alussa tämä velvollisuus järjestää avajaisjumalanpalvelus, että ette halua luopua siitä, niin mitä jos järjestäisitte vaihtoehtoisen tilaisuuden. Ja niin kuin osa tietääkin, niin viime syyskuun avajaisissa oli sitten tällainen avajaisjumalanpalveluksen aikana samanaikaisesti järjestetty vaihtoehtoinen uskonnoton tilaisuus. Ja oikeastaan kysyisin nyt tätä, että oliko tämä sun mielestä tämmöinen läpimätä kompromissi vai pitäisikö meidän kuitenkin jatkaa onnekkaasti toimintaa myös sen puolesta, että päiväkoti, koulu, yliopisto, armeija ei järjestä niin kuin viran puolesta julkisena valtana, niin organisoi uskonnon harjoittamista. No kyllä siis tietysti tämä, mitä sanot, on täysin totta ja itse asiassa mä oon monta vuotta erilaisille rehtoreille ja kanslereille niin kuin tästä marmattanut ja se fakta on se, että kaikki nämä rehtorit ja kanslerit ovat uskonnottomia ihmisiä ja he sanovat, että tietysti se on näin, mutta että yliopisto on nyt sitten semmoinen instituutio, jossa on hyvin tärkeää, on tämä niin kuin jatkuvuus ja perintö, että halutaan pitää tietyistä asioista kiinni, traditioista, rituaaleista, että se on ollut sitten vaikeaa muuttaa. Ja niin kuin sanoin, nythän siinä just sitten oli tämä kaksi vaihtoehtoa, vaikka sekin musta vähän tuntuu sitten kummalliselta, että jos nyt lähdetään ikään kuin sillä linjalla, mitä mä oon tässä esittänyt, on hyvin monenlaisia ajatuksia, niin pitäisikö meillä olla puolen tusinaa jonoa, jotka menee sitten eri suuntiin, että jotkut menee kirkkoon ja jotkut menee sitten jonnekin muualle, että ehkä se olisi niin kuin kaikkein järkevin ratkaisu ja paras ratkaisu olisi se, että se kirkko kytkettäisiin kokonaan pois siitä yliopiston avajaisista, että siinähän on ollut sellainen symbolinen ikään kuin suhde, sellainen alisteinen suhde, että niin kuin tiedeyhteisö menee niin kuin pyytämään siunausta sitten siltä korkeammalta tasolta, että siinä on nähtävissä tämmöinen. Mutta toisaalta, jos halutaan sitten säilyttää traditiot, niin voitaisiin mennä kirkkoon, mutta että jos ei olisi sitten Jumalan palvelusta, että jos minä pääsisin puhumaan sinne, niin en tiedä. Tällaiset suuret laivat kääntyy hyvin, hyvin hitaasti, että se on vähän tämmöinen kiusallinen kyllä tietysti tapa. Myös sitten. Jos kello tikittää, jos mä sanon vielä yhden asian tässä ikään kuin lopuksi. Ja, siis oli tämä lapsikaste ja sitten toinen, josta mä nyt sitten niin kuin vähän taitoin peistä tuossa kirjassakin, oli tämä lähetystyö. Että siis se kirkon diakoniatyöhän on hirveän arvokasta ja ne monet ihmiset menee sitten tuonne erilaisiin köyhiin maihin ja tekee siellä semmoista pyyteetöntä avustustyötä, mutta että se kirkkojärjestyksen mukaan sitten kuitenkin on niin kuin diakoniatyö on erikseen ja sitten on lähetystyö erikseen ja se lähetystyö on sitä, että mennään ja kerrotaan näille pakanoille siitä, että nyt on tällainen oikea Jumala ja teidänkin olisi parempi tähän
uskoa, koska muuten ei ole mitään vakuutta siitä, että mitä kuoleman jälkeen tapahtuu. Ja tässä niin ehkä se moraalittomuus on, ja tässä niin tämä ei mun oma keksintö ollenkaan, vaan tämä oli Ruotsin tämmöinen nyt jo eläkkeellä oleva ja kiistelty arkkipiispa K.G. Hammar, joka niin kutsui sitä kulttuuriimperialismiksi. Ja se niin ehkä voi ajatella näin, että tämmöisestä hyväosaisesta Pohjolasta tulee valkoisia ihmisiä, jotka sanoo, että kato, tässä on mun palkkaliuskani ja tällaista sinäkin saat, jos nyt otat Jeesuksen sydämeesi. Että siinä on tämä tämmöinen ylhäältä alas tapahtuva, vaikka se nyt näin karkeasti tapahdukaan, mutta kuitenkin se ylhäältä alaspäin kohdistuva käännytystyö sitten, joka tuntuu musta moraalittomalta myöskin, että miksi pitää, että mikä uskonnossa, ja tätä mä olen yrittänyt kysyä, enkä ole koskaan saanut selkeää vastausta, että minkä takia on tärkeää, että sanotaan ihan evankelis-luterilaiselle kirkolle, minkä takia on tärkeää, että muutkin uskovat kuten he. Kun fakta on kuitenkin se, että evankelis-luterilainen kirkko on pieni, protestanttinen lahko ja protestantit itsessään ovat kristillisissä maailmanlaajuisesti kristillisessä kirkossa pieni lahko. Et miksi nyt on niin tärkeää, että kaikki uskoo, niin kuin evankelis-luterilainen kirkko uskoo. Ja ainoa, mikä tässä nyt sitten on se joku yksi lause jossain Raamatussa, jota tulkitaan niin tai näin. Ja voihan se olla, kun se on Raamattu on ihmisen kirjoittama, niin kuin sanoit, niin on tullut vahingossa sinne, että copy-pastattu väärin, että ei sitä tiedä koskaan, että ehkä voisi jotain järkeäkin käyttää siinä, mutta sulla oli siellä. Joo, tuossa vuonna 1620 niin Vatikaanissa keksittiin sellainen sana kuin propaganda, mutta kun se jakaa kolmeen osaan, niin se on propaganda. Eli se oli tarkoitettu meille luterilaisille, kun me ollaan jokseenkin uskonnottomia heidän mielestään, niin siinä mielessä, että oli ollut tämä Lutherin aika siinä jo tullut, niin käsitin vastustaa, niin siihen tarvittiin tämmöistä sanaa kuin propaganda. Hyvä propaganda. Ja ehkä mä vielä tästä sen verran jatkan, että siis tätä tämmöistä lähetystyötä kritisoidaan, sikäli kun mä oon huomannut, niin myös evankelis-luterilaisen kirkon omassa piirissä. Se on semmoinen liberaali siipi, joka niin kuin katsoo, että se ei ole sopivaa. Suomalaiset sitten veronmaksajat niin kuin välillisesti osallistuu myös tähän sillä tavoin, kun kirkko nyt kuitenkin on lomittunut sekulaariin yhteiskuntaan, että kirkkohan saa paljon avustusta juuri tähän diakoniatyöhön ja joka kuitenkin sitten niin kuin kirkon näkökulmasta on sitten kuitenkin niin kuin lähetystyötä siinä mielessä, että ne ihmiset, jotka sinne lähtee, on usein tämmöiseksi läheteiksi vihittyjä. Ja jos te katsotte jotakin näitä kirkon lähetysjärjestöjä, katsotte heidän web-sivujaan, katsotte minkälaisia arvoja heillä on, niin he on usein hyvin tällaisia konservatiivisia järjestöjä, jotka luettelevat ne arvonsa sillä lailla, että he uskovat, että Raamattu on Jumalan sanaa ja aikojen lopussa osa ihmisistä joutuu helvettiin ja osa pelastuu. Että jos tämä on se hyvä sanoma, niin mä en tiedä mikä se paha sanoma on. Tämä sanoma on toistu eri uskonnoissa. Islamissa on ihan sama. Ja sitten voidaan katsoa, että on olemassa sellaisia buddhalaisia, jotka katsoo, että jos et sinä harjoita buddhalaisuuden mukaan, niin vaikka Buddha opettikin päinvastoin, niin on olemassa. Että sehän on se ongelma on siinä, että tavallaan niin kun syntyy näitä tämmöisiä versioita siitä, mikä on se oikea tapa uskoa Jumalaa, ja niiden välille ei voida, niin kuin, että jos et usko minun tavalla, niin olet väärässä. Ja sehän on luterilaisen kirkonkin yksi ongelma. Ja se, mutta silleen mun mielestä ne on kaksi ihan eri asiaa, se, että onko Jumala olemassa, ja se, että syntyy tämmöisiä... Niin kuin, kyllä, se on eri asia täysin, kyllä. Mutta ehkä jos mä lopetan vaikka tällaiseen viestiin tähän, ja jos nyt vielä on joku kysymys, niin voidaan varmaan keskustella. Siellä herra... Aiheeseen liittyy tällainen pitkä vaikea
Kiitos Fatialle, mitä mieltä olet tästä, kun Ari Evlut-kirkon piirissä on suosittu ajatus tästä, tämä Stephen J. Gouldin ajatus tästä, että on kirkolla ja tieteellä on kätevästi omat alueensa, josta ne puhuu, ja me ei menekään ollenkaan päällekkäin, kun tämä ristiriita, tämä noma, niin millaisia ajatuksia tehdään? No minusta se on osa sitä semmoista kirkon puolustamisstrategiaa, jossa niin kuin historiallisesti oli se, että kirkko tai Raamattu oli ikään kuin luonnontieteen oppikirja, ja sitten kun osoittautui, että se ei se oikein olekaan, niin sitten niin kuin etsitään merkitystä sille uskonnolle ja instituutiolle, jota sitä uskontoa edustaa, niin kuin sanomassa juuri tähän tyyliin, että usein se sanotaan siinä muodossa, että tiede kertoo, miten asiat on, ja sitten uskonto ja kirkko ehkä sitten kertoo sen, että mitä merkitystä sille, että miksi asiat on näin. Mutta että musta tämä on nyt semmoista sana akrobatiaa sillä lailla, että sitten kun kysyy, että no mikä se kirkon miksi vastaus sitten on, merkityksen uskonto antaa. Et miksi tsunami pyyhkäs Taimaassa muutama 100 000 ihmistä mereen, niin sitä vastausta ei tule. Siis ei ole muuta vastausta kuin se, että Jumala on kaiken takana. Mutta sitten kun sä voit kysyä, että no mikä vastaus se on. Ja tämä on juuri semmoinen vastaus, että jos sä oot uskonnollinen ihminen, niin sit se susta tuntuu, että no tämähän oli hieno vastaus, että nyt tässä se yes, että näin se on. Mutta jos on uskonnoton, niin sitä ajattelee, että no ei hevänen aika, eihän tässä ole mitään. Ei mitään, ei ole selitetty. Ja me ollaan niinku tällaiseen koettanut kiteyttää, että tiede ei tietenkään vastaa kaikkiin kysymyksiin, mitä me nyt voidaan esittää elämästä tai olemassaolosta, mutta tiede yhä enenevässä määrin vastaa moneen kysymykseen. Se kertoo monesta asiasta, mutta tämä uskonto ei vastaa oikeastaan mihinkään kysymykseen. Se antaa vain tunteen, että vastaus olisi annettu. Ja se tunne sitten on se uskonnollinen tunne. Et tieteellähän ei niinkö sinänsä ole mikään. Ei tiede tunne mitään rajoitusta. Kaikkialle, minne se voi mennä, sen metodinsa kanssa se menee. Ja kaikkia se tutkii, mitä voi tutkia. Eikä ole mitään semmoista, että me nyt seisahduttaisiin tuntemattomassa sotilassa siinä, että pojat, tässä on vanha raja, että tätä ei ylitetä. Vaan että kyllä tiede menee kaikkialle, mutta että uskonnon, ja se antaa yhä enemmän ja yhä monilaisempia vastauksia siinä, missä se uskonnon vastaus on koko ajan se sama. Oleellisesti se, että tutkimattomat ovat Herran tiet. Sinulla oli siellä vielä. Kun sanot, että tiede menee kaikkialle ja se on irtautunut uskonnon kahleista, niin se varmaan pätee fysiikkaan ja moniin luonnontieteisiin. Ei alkuunkaan päde yhteiskuntatieteisiin. Yhteiskuntatieteillä on jatkuvasti riesana kaksi lähes uskonnon asemaa nostaa. Instituutioita. Toinen on politiikka ja toinen on business. Mitä käsitys sulla on siitä, että pystyykö yhteiskuntatieteet joskus nousemaan ikään kuin siitä alennustilastaan, missä ne nyt ovat, niin että ne voisivat ruveta opettamaan bisnekselle ja erityisesti politiikalle? Ja kuinka hoidetaan hyvää yhteiskuntaa, kuinka sitä kehitetään? Nythän se käy päinvastoin, että poliitikot ja bisnesmaailma kertoo tiedemaailmalle, että miten No en tiedä, voiko alennustilasta puhua, mutta siis se ongelma on yhteiskuntatieteissä se, että se tutkimuskohde on niin tavattoman monimutkainen ja ihmisten väliset suhteet, ihmisten instituutioiden väliset suhteet on niin tavattoman kompleksisia, että niitä on hyvin vaikea sille kvantitatiivisesti tutkia, niin kuin fysiikka. Fysiikka tutkii yksinkertaisia asioita. Otetaan planeetta Mars ja se on hyvin yksinkertainen pallukka ja se on siinä. Mutta mä voisin ehkä nyt ajatella näin tämmöisellä yleisellä tasolla sitten, että kuitenkin jos katsotaan yhteiskuntien kehitystä ja historiaa viimeisten
satojen vuosien aikana, niin me on koko ajan niin kuin menty hitaasti, välillä pomppien yhteen, välillä toiseen suuntaan, mutta koko ajan kuitenkin niin kuin se semmoinen rationaalisuus on maailmassa lisääntynyt ja se usko, että niin kuin tavallaan se tieteen perustana oleva kriittisyys, moniääninen keskustelu ja sen, sitä kautta sitten sen jonkunlaisen konsensuksen löytäminen, että se on se paras tapa. Ja jos ajatellaan, että missä tällaista kaikkein eniten toteutetaan, niin, niin kai se nyt on varmaan sitten Länsi-Euroopassa ja vaikkapa Pohjoismaissa ja ne maat, jotka sitten niin kuin tällaiseen järkiperäiseen asioiden hoitoon uskoo ja luottaa, niin ne on myös menestynyt kaikkein parhaiten. Että ehkä jos tällaiseen hurskaaseen toiveeseen voisi niin kuin, lopettaa, niin... Niin, kiitos.